Sanotaan sen verran vielä, että Luonnonvarakeskuksesta tulen. Siellä ollut nyt tutkijana 6 vuotta ja viimeiset 4 vuotta myös tutkimuspäällikkönä. Ja nyt teille kertomassa sitten niistä asioista, mitä minä aikanaan nuoren tutkijana tutkin, eli pienriistalajeja ja miten ne on reagoinut muuttuneeseen ilmastoon. Minkälaisia voittajia ja häviäjiä siellä on. Ja tämmöisellä lähdetään liikkeelle. Oletan, että jako näkyy hyvin, niin voidaan aloittaa. Aina perinteisesti on puhuttu vähän, että kuka minä olen ja mistä tulen. Otetaan semmoinen alkuun, että tosiaan Joensuussa istun Luken toimipisteestä ja taustaltani metsänhoitaja. 2008 menin opiskelemaan, 2010 kandi ja siitä parin vuoden päästä maisteria. 2016 väikkäri UEFilta ja sen jälkeen karkasin pariksi vuotta perheenäni Englantiin ja sitten tultiin takaisin 2018 ja siitä asti kököttänyt täällä Luken toimistolla. Tutkimustausta mulla on vahvasti kaukokartoituksia paikkatiedon soveltamisessa ja on soveltanut niitä sitten metsätuhoihin, metsien monimuotoisuuskysymyksiin, riistaekologiaan ja maastotöitä tullut tehtyä oikeastaan uran jokaisena vuonna melko runsaasti. Siinä on meikäläisen kiinnostuksen kohteita silloin, kun en ole töissä. Ihan satunnainen samoilu vaan metässä aina, kun se on mahdollista. Luonnonvaroja hyödynnän hyvin tiukasti, ehkä järjestyksessä kalastussienet maarit, ja jos jää aikaa, niin silloin tällöin käyn haulikkoa ulkoiluttamassa, mutta sille jää vähän liian vähän aikaa. Erikoisoluiden suuri ystävä ja käyn kiipeilemässä silloin tällöin pitämässä heikkoa selkää kunnossa yrittäen ehkäistä huonoa tulevaisuutta. Mutta näin. Tämmöisen luentosetin on tänään suunnitellut pitäväni. Tämän voi jakaa käytännössä 3 osaan, eli katsotaan ihan ekana, mikä Suomen ilmastossa on muuttunut hyvin pähkinänkuoressa ja miten se liittyy eläinlajeihin. Tämä on tämmöistä vähän herättelyä. Sitten mennään suoraan tutkimusesimerkkeihin ja samalla kerran myös vähän menetelmistä, että minkälaisilla aineistoilla ja minkälaisilla menetelmillä tätä hommaa tehdään. Ja tässä meillä on pääosassa erinäköisiä nelijalkaisia, siivekkäitä, sitten siellä on uusia tulokkaita ja nimenomaan voittajia ja häviäjiä. Ja tämä on se tärkeä eli 3. osa. Keskustelua voidaan pitää vaikka pieni semmoinen keskusteluhetki, kun vaihtuu aihe, tai sitten kaikki ihan lopussa. Nyt hyvin joustavaa on tässä suhteessa ollut. Mutta joo, aloitetaan pitemmittä puhetta. Mikä meidän ilmastossa on muuttunut? No se nyt on aika selvää, että Suomi on lämmennyt. Tässä on Ilmatieteen laitoksen ihan mitattua dataa vuodesta 1847 vuoteen 2021 taitaa tämä kuva mennä. Ja harmaalla on sitten 10 vuoden keskiarvoja. Tässä tapauksessa taitaa olla muutaman vuoden keskiarvo, kun ei ole vielä aikaa mennyt tarpeeksi. Tässä on vuosikeskilämpötila, mikä on tullut aika kaunista, käydään ylöspäin ja kiihtynyt tässä 2000-luvulla. Mutta tämä kartta tässä vieressä on oikeastaan vielä kuvaavampi, että tässä Suomen lämpösummat, mitä meillä on ollut tuossa 60- ja 70-luvulla ja mitä meillä on tänä päivänä. Ja toi kartta nyt näyttää aika hyvin sen, että sellaiset kasvuolosuhteet, mitkä ennen on ollut pelkästään etelärannikolla, niin ne on nykyään Keski-Suomessa. Ja vastaavasti kasvuolosuhteet, mitkä on aikana ollut Latviassa, niin ne on nyt tuolla Helsingin rannikolla ja seudulla. Ja käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että joku kasvi, mikä ei ole aikaisemmin pystynyt vaikkapa kukkimaan tai tuottamaan siemeniä, niin pystyy nyt tekemään niin heittämällä. Tai joku eläinlaji, jolle talvet on ollut liian kylmiä tai kasvukausi liian lyhyt ja ruoka loppuu kesken, niin hänellä ei ole tänä päivänä enää samanlaista hätää, kun luminen aika on vähentynyt ja lämpöä riittää pitempään. Oleellista tässä muutoksessa on ehkä tämä ekologian kannalta, että talvet on meillä lämmennyt kesiä nopeammin, eli on johtunut nimenomaan talvien leudontumiseen ja lumisen ajan vähenemiseen. Pohjois-Suomi on lämmennyt etelään nopeammin ja kasvukausien venyminen ennen kaikkea etelässä on ollut todella merkittävää ja nopeaa. Tässä on tämmöistä ehkä ekologiaa aika olennaista muutoksesta. No miten sitten me tutkitaan tätä? Jos me ajatellaan, että ilmastonmuutos ja eläinlajit, niin Suomi on onneksi yksi harvoja maita, missä tätä voidaan tutkia aika kattavasti. Että meillä on valtavan pitkäaikainen seurata säästä. On tosiaan lähes 200 vuotta ollut sääasemia pystyssä, jos on enemmän tai vähemmän samalla menetelmillä mitattu säätä. Meillä on pitkäaikaista seurantaa riistalajien kannoista. Tässä on esimerkki riekon tiheys riistakolmion laskennosta vuonna 1990 ja vuonna 2018. Sitten meillä on historiaa käyttää kepsidataa tai radiopantoja erinäisiin eläimiin, kuten hirviin, susiin, majaviin, milloin mihinkin. Tässä nyt esimerkkinä lukee hirvipanta-aineistoa. Tämä kertoo aika hyvin sitä, miten elukat liikkuu, vaikkapa kun lunta on X määrä. Ja meillä on pitkä historia paikkatietoja kaukokartoitusmenetelmissä, että niitä on aina osattu soveltaa mitä monipuolisimpiin kysymyksiin. Ja epäilemättä kysymys siitä, että mitä eri eläimet tekee, kun sää muuttuu, niin on just tämmöinen kysymys. Eli Suomi on sinällään hyvä maa ja tästä puuttuu se selkeä maininta, että kaikki tämä säädata, data metsän rakenteesta ja muusta, niin se on Suomessa avointa. Eli ei tarvitse tavallaan maksaa aina siitä, että saadaan kerätä uutta aineistoa, vaan voidaan käyttää hyvin kaikkea, mitä on kertynyt tähän asti.
Nyt vähän sitten tämmöinen nörtinpitiä, että miten me näitä tutkitaan. Kun mehän halutaan niin tietoa sekä eläimen sijainnista, sen ympäristöstä ja ilmastosta, niin sitä me voidaan tehdä vaikkapa liittämällä tässä tapauksessa linnun pesän sijainti satelliittikuvaan, ilmakuvaan, laserkeilausdataan tai sitten laserkeilausdatan pistepilveen. Tästähän me voidaan katsoa vaikka minkälaisessa metsässä ja minkälaisessa maisemassa eri lintupesän rakentaa. Tämä kertoo meille oikeastaan vain sen, että se on metsässä, mikä nyt ei paljon lohduta. Tämä kertoo meille, että se pesä on puussa. Tämä kertoo meille punainen väri, tässä tapauksessa se pesä on korkeassa puussa. Ja tässä kun on sitten leikattu sitä laserdataa, niin me nähdään, että se pesä on keskellä tämmöistä isoa puuta. Ja tämä nyt on jo ihan mielenkiintoinen kysymys ekologian kannalta. Voidaan sanoa, että jos hakataan täältä nämä korkeat puut, niin tämä lintu menettää pesäpuun. Ja sitten viimeisimpänä me voidaan tehdä tämä sama vaikkapa meidän riistakolmioaineistolle ja laittaa siihen sitten tämä säädata. Katsotaan, että mitenkä alueella X menee lintupoikujen määrät, kun tulee oikein viimeisen päälle kylmä ja sateinen alkuksi. Tai mitenpä vaikka riekkomäärät menee, kun on lumeton syksy ja lumeton kevät ja näin poispäin. Ja kaikki tämmöinen data on meillä enemmän tai vähemmän avointa ja sitä on kerätty vuosikymmenien ajan ja se on aika herkullinen asetelma. Ja siitä on sitten tehtykin jo ihan onnistuneita ja menestyksekkäitä tutkimuksia. Ja nyt me mennään kuuntelemaan niistä vähän lisää. Eli taustat on käsitelty, mennään itse asiaan. Tämä oli tämmöinen pieni intro ja mielenlämmittely. Aloitetaan tällä ehkä kaikkein helpoimmalla esimerkillä, eli lumesta riippuvaiset lajit. Lumihan on tosiaan ystävä tai vihollinen, mutta ihan samalla tavalla sen puutekin on ystävä tai vihollinen. Ja pähkinänkuori on se, että meillä on pohjoisessa valtava määrä lajeja, mitkä on sopeutunut tähän ilmiöön, että sää menee tästä tähän. Niin sitten jos lunta ei ole talvella, kun sitä pitäisi olla, niin silloin ne lajit on taas todella kovassa pulassa. Silloin ei oikein tiedä, mitä tehdä. Tämmöisiä lajeja on vaikkapa metsäjänis, joka tosiaan on malliesimerkki naamioitumisesta, ja silloin jos hän näyttää valkoiselta mustaa maata vasten, niin se on aika naurettavan helppo saalis vaikkapa ilmasta käsin tulevalle vaaralle, taikka häntä näköaistia ja muiden varassa etsiville pedoille ylipäätään. Vastapainona on toki sitten ne lajit, jotka ei taas tykkää lumesta, joille lumessa liikkuminen on hankalaa, jotka ei ole tottunut siihen, niin silloin kun ei ole lunta, niin nehän pääsee leviämään uusille alueille, ja joissain tapauksena on sitten vahvempia kilpailijoita kuin vaikkapa tämä metsä, niin se puskee niitä taas vielä ahtaammalle. Tämmöisiä ilmiöitä on nähty, ja tästä otetaan nyt pari konkreettista esimerkkiä, eli lumesta riippuvaista ja mitä ongelmia siellä on, kun lunta ei ole. Rusakko ja metsäjänis, tästä tämmöinen pikkuinen lämmittely, eli tässä on ihan riistakolmiolaskennan tuloksia 90-luvulta tähän päivään asti, tai no melkein tähän päivään asti. Punaisella näkyy metsäjäniksen kannat Lapissa ja vihreällä metsäjäniksen kanta Varsinais-Suomessa, eli riistakolmiolaskennan tämä tiheysindeksi. Tässä nyt näkee, että Lapissa, missä ei näe tilastoissakaan minkäännäköistä lumen syvyyden muutoksia tai tämmöisiä, niin kanta on ollut suht vakaa, kun taas Varsinais-Suomessa, joka on yksi niitä alueita, missä lumettomuus on lisääntynyt kaikkein nopeiten, niin siellä kanta on tullut tasaisesti alas hyvin voimakkaasti ensin 90-luvulta tuonne 2000-luvun alkuun, ja sieltä sitten hitaasti ja tasaisesti tippunut lähes 4 kertaa siitä, mitä se oli. Pähkinänkuoressa me on nyt riistakolmiosta nähty tämmöinen ilmiö, että metsään se vetäytyy pohjoisemmaksi ja rusakko vastaavasti tuntuu leviävän sinne. Eli sitä mukaan kun lumettomuus lisääntyy, niin rusakkohavainnot peltokolmioilla on kasvanut. Tässä on myös sitten tämmöinen biologinen hauska ilmiö, että rusakko ja metsäjänis lisääntyy keskenään ja se on aika tavallista. Ja siinä käy sillä tavalla, että isompi rusakkouros vie nämä naarat metsäjänikseltä ja hän sitten tuottaa jälkeläisiä, jotka on, voisi sanoa, rusakkomaisempia. Eli ikään kuin kun nämä lajit kohtaa siellä jossain vaihtumisvyöhykkeellä, niin rusakko jää siitäkin vähän voitolle ja metsäjänis taas ahtaammalle. Ja näin. Lumettomuus hyödyttää toista ja toista se taas niin kuin sattuu ja siinä on meille selkeä voittaja ja häviäjä pari. Otetaan pikkuisen tarkempi kuva tuolta eteläboreaaliselta vyöhykkeeltä. Eli täältä näin. Tämä on oikeastaan se alue, jossa tämä nimenomaan lumettomuusilmiö näkyy melko voimakkaasti, tai sanotaanko tämä lumettoman ajan venyminen. Tässä on metsäjäniskannat täältä South Boreal-alueelta, eli siellä näkyy tämä aika kaunis, ei nyt voi ehkä sanoa kaunis tippuminen, ja sitten taas rusakkokannassa tämmöinen hiljainen tasainen nouseminen. Toki rusakoita on ihan älyttömän paljon vähemmän, mutta ilmiö on kuitenkin semmoinen hidas ja runsas leviäminen. Sitten jos me katsotaan syksyn lumettomuutta, niin tässä näkyy lumettomien päivien määrä tällä samaisella alueella. Eli ihan vuodesta 1989 tuonne 2017 näyttää tämä aikaisella menemään, että kuinka monta lumetonta päivää meillä on.
syksyllä, syys-lokamarras-joulukuissa, niin tämäkin on tämmöinen hidas kasvava käyrä. Eli lumettomuus on lisääntynyt siellä koko ajan, ja toki tämä tarkoittaa sitä, että on enemmän ja enemmän sellaisia päiviä, jolloin metsäjänis on vitivalkoinen ja hän yrittää naamioitua. Ja sitten se on enemmän ja enemmän sellaisia päiviä, kun rusakolla ei ole hätäpäivää liikkua, kun lunta ei ole maassa, niin hän pystyy leviämään ja touhuamaan paljon paremmin. Nämä on tämmöisiä pieniä lämmittelytuloksia, että meillä on tuossa Ruotsisen Katri Oulun yliopistosta tekee väikkäriä Lukelle, niin tämä olisi hänen tarkoitus sitten penkoa ihan kunnolla tämä rusakkometsäjänis. Kysymys tuossa vuoden 2025 aikana, ja silloin päästään sitten julkaisemaan tästä lisätietoja. Mutta tämä on tämmöinen ilmiö, joka riistakolmio-aineistossa oikein voisi sanoa hyppää silmille. Sitten ehkä paras esimerkki siitä, miten ihmisen toiminta vaikuttaa johonkin lajiin ja miten toisaalta ilmastonmuutoskin siihen viime aikoina on vaikuttanut, se on riekko. Meillä oli tästä muutama vuosi sitten tutkimus ja kirjoittelin siitä tämmöisen hauskan blogitekstin vielä, että naamiointi on todella hauskaa, paitsi silloin kun hommat menee päin puuta. Niin tässä on nyt taas sama esimerkki, että meidän naamioitumisen mestari Riekko onkin vähän hämillään, kun naamio ei toimi. Eli Riekko haluaisi, että olisi tämmöistä, mutta välillä tulee vuosia, kun homma onkin tämmöistä. Ja jos tiedetään, että kanahaukka on Riekon pääsaalistaja, niin kyllähän kanahaukka oksalta meinaa tippua, kun tämmöinen kaveri koittaa naamioitua ja etsiä piilopaikkaa. Ja tästä on tosiaan tehty hyvä juttu, niin katsotaan vähän, että mitä me saatiin selville ja miten me se tehtiin. Kuulen kelloa tässä samalla aikaa on vielä erittäin hyvin. Joo, Riekossa sen verran taustoja, että tämähän tosiaan niin kauan kuin nyt itse muistan, niin Riekkoa ei ole paljon näkynyt Etelä-Suomessa, mutta on ollut aika, milloin se on ollut siellä yleinen. Tässä on 70-luvun riekkotiheuksia. Eli ihan Hämettä myöten, Varsinais-Suomea myöten on puhuttu, että riekkoa on ollut 5-10 kappaletta per neliökilometri. Ja tässä on sitten riistakolmiolaskentoja. 90-luvulla oli käytännössä jo hävinnyt eteläisemmästä Suomesta. 2010-luvulla taas katosi vielä täältä ja 2018 Oulunkin seutu näyttää hyvin tyhjää. Eli meillä on aikanaan ollut riekkoa tiheämmin Etelä-Suomessa, mitä sitten on tällä hetkellä täällä Kainuun ja Perä-Pohjola-seudulla. Eli ihan merkittävä muutos on ollut tässä. Toki voimakkaat ojitukset on taustalla siihen, että miksi riekko on hävinnyt täältä Etelä-Suomesta, mutta se ei selitä kaikkia. Että 2000-luvulla taantuminen on jatkunut ennen kaikkea tällä seudulla, jossa nyt ei ole oikeastaan uudisojia enää kaivettu, ja riekko on ollut rauhoitettuna koko ajan, ja sitten siellä on myös ennallistettu soita, melkoisia määriä. Niin tämä kaikki toiminta tavallaan antaisi riekolle paremmat mahdollisuudet selvitä, mutta joku muu on ilmeisesti vaikuttanut sillä taustalla. Ja satuin tuossa lukemaan vanhoja Suomen riistoja aikanaan, kun ei ollut muuta tekemistä, ja siellä sitten törmäsin juttuihin, missä 30-luvulla tutkijat oli havainnut, että oli semmoinen iso lämpöaalto. Lämpöaalto Etelä-Suomessa oli valtavan leutoja talvia, lähes lumettomia talvia täysin, niin silloin ne huomasi kanahaukkojen pesissä poikkeuksellisen määrän valkoisia höyheniä. Ne oli saalistanut tämmöisiä valkoisia riekkoja, jotka oli ilmeisesti ollut aika naurettavan helppoja saalita siellä mustaa maata vasten. Niin he tekivät semmoisen pienen paikallisen tutkimuksen ja huomasivat sen, että tosiaan silloin kun oli tämmöinen lumeton talvi, niin oli suhteettoman korkea tuo saalistusprosentti kanahaukulla nimenomaan valkoisia riekkoja kohtaan. Ja sen kun sitten luin ja puhuttiin siitä yhden jo eläköityneen riistatutkija Pekka Helteen kanssa, niin arveltiin, että tehdäänpäs testi, että mitenkä tämä tämmöinen ilmiö näkyy riistakolmion laskennoissa vai näkyykö, onko se niin iso ilmiö, että se on jo sielläkin selvillä. Eli lumettomina syystalvina ja keväänä kanahaukan saalistuspaineen tiedetään kasvavan näitä ressukoita kohtaan. Ja sitten kun me ajatellaan, että viimeiset 25 vuotta riekkokanta on laskenut, vaikka sitä ei ole kukaan metästänyt ja vaikka soita ei ole enää ojitettu, niin onko tällä ilmiöllä mitään roolia mahdollisesti taustalla? Koska se me kuitenkin tiedetään säädatasta, että ne kesät tai ne kevät ja syksyt, milloin ei ole lunta maassa, niin ne on lisääntynyt samaan aikaan. Tätä lähdettiin selvittämään. Milloin se kanahaukka rauhoitettiin, että mitä vaikutusta sillä voi olla, että mikä on kanahaukan tilanne siihen, mitä se oli vaikka tuolla 30-, 40-, 50-luvulla versus nykypäivä? Kanahaukan tarkkaan rauhoitusvuotta en muista, mutta me katsottiin tässä hommassa, mikä tämä nyt on tämä meidän lintuatlas, niin katsottiin kanahaukkan määrät 89, 2010, 2000-luvulta, ja siinä ei ollut tällä tutkimusalueella sellaista merkittävää muutosta, että ei ollut niin kuin tullut enemmän tai vähemmän kanahaukkoja yhdenäkin. Tässä oli tämä meidän tutkimusalue, ja vastaus kysymykseen, miksi se rajoitettiin tähän. No tästä eteenpäin, jos mennään etelään, niin siellä alueella riekkoa ei ole oikein ollut
niin silloin on vaikea tutkia asiaa, miten lumettomuus on siihen vaikuttanut, kun se ressukka oli sieltä jo hävinnyt. Ja sitten jos mennään tästä pohjoiseen, niin aletaan lähestyä alueita, missä metsäriekko vaihtuu ja pitkälti tuntuririekkoon. Ja se on sitten taas vähän eri asia. Siellä hänellä ei ole niin suurta hätää, kun ei ole lumettomuus lisääntynyt. Mutta joo, tässä näkyy mustalla siis kaikki riistakolmioiden sijainnit ja valkoisella ilmatieteen laitoksen lumen mittauspiste. Eli taas ne säännöllisesti, kun on käynyt mittaamassa paljonko siellä on ollut lunta ja milloin se ensilumi on satanut. Ja tältä alueelta meillä oli 20 vuoden aika saada riistakolmioon, ja sitten me katsottiin samalta 20 vuoden aikajaksosta säädataa, eli lumen syyttä, lumisten päivien määrää, lämpötiloja, sadantaa, kaikkea tämmöistä, mikä voi liittyä siihen ilmiöön. Yhdistettiin nämä aineistot. Meillä oli silloin aineisto, jossa me tiedettiin, että miten riekkokanta oli vaihdellut tällä alueella tämän 20 vuoden aikana ja eri vuosina, ja millainen sää siellä oli silloin ollut. Ja tosiaan taustalla meillä oli myös tieto siitä, että miten kanahaukat oli siellä alueella runsaita, ja oli meillä myös sitten riistakolmion laskennosta nämä maapetojen määrät, kettu mukana siellä varmuuden vuoksi myös, jos sillä olisi voinut olettaa olevan roolia. Ja sitten sää muuttui ja riekkokannat kaikki yhteen, ja homma pakettiin tilastotieteen mallinnuksen keinoin. Niistä en viitti puhua enempää, koska en ole sen alan kivenkova ammattilainen missään määrin, mutta käytännössä haluttiin varmistaa se, että se ilmiö, mikä me havaittiin, oli ihan oikeasti olemassa, eikä vaan satunnaista kohinaa. Mitä me sitten havaittiin? No, lämpötilalla taas sadannalla ei ollut suoraa yhteyttä riekon alamäkeen, mutta lumen määrällä eli lumettomuudella oli. Eli toisin sanoen näin, ettei reagoinut siihen, oliko syksyllä lämmintä +10 tai -10, tai satako siellä vettä, tai oliko satamatta vettä, mutta se, että oliko maassa lunta tai ei ollut lunta, niin oli merkittävä. Mitä enemmän lumettomia päiviä syksyllä ja keväällä, sitä vähemmän havaittiin riekkoja seuraavissa laskennoissa. Ja tämä marraskuu ja ennen kaikkea huhtikuu oli sellaisia kuukausia, että niillä oli kaikkein eniten merkitystä. Eli tämmöinen lumivapaa huhtikuu oli se, mikä niin kuin tuntui ajavan tätä ilmiöä. Että jos oli hyvin lumeton huhtikuu, niin sitten riekkoja havaittiin aina vähemmän. Ja tämän 20 vuoden jaksolla oli tosiaan jännä ilmiö, että sillä koko meidän tutkimusalueella niin riekkokannat laski aina eniten justiin siellä, missä lunta oli vähiten, ja justiin niinä vuosina, kun sitä oli vähiten. Eli se oli aika toinen systemaattinen ilmiö, että ei mennyt satunnaisesti silleen, että tänään Oulussa oli vähän riekkoja, ja sitten seuraavana kesänä Paltamolla oli vähän riekkoja, vaan se meni aina sille, että se kanta notkahti siellä, missä lunta oli vähän, ja just aina semmoisen lumivapaan kevään jälkeen. Miten tämä lumivapaa kevät sitten käyttäytyi? Tässä on Y-akselilla lumettomien päivien määrä huhtikuussa meidän tutkimusalueella. Tässä on sitten vuodet 1996-2016. Niin tässä näkyy tämmöinen vuosien välinen vaihtelu, mutta käytännössä 2 kertaa enemmän lumettomia päiviä nykyään, mitä silloin oli. Jos tätä aikasarjaa olisi jatkanut pitempään ja odottanut tutkimuksen kanssa muutaman vuoden, niin nythän tämä lumettomuus on vielä lisääntynyt tuolla alueella. Käytännössä sitten mallin, jos tulokset pusertaa käyräksi, niin näyttää tältä, että siellä on lumettomien päivien määrä ja siellä on se, miten se keskimäärin siihen riekkokantaan vaikutti. Tämä numero nyt ei paljon kerro, mutta sen verran pengoin historiaa, niin voin konkretisoida vähän tätä. Eli jos meillä oli 4 tai 5 lumetonta lisäpäivää huhtikuussa, niin se aiheutti voimakkaamman laskun riekkokantaan, mitä metsästys aiheutti silloin, kun riekkoa metästettiin. Eli ei puhuta mistään pienestä ilmiöstä, varsinkin kun nähdään tästä, että se lumettomien päivien määrä on kasvanut aika merkittävästi. Eli se on niin kuin rokottanut tuota kantaa enemmän, mitä metsästys teki silloin, kun lajia metsästettiin. No, tästä hypoteeseja oli, kun me nähtiin tämä, että miksi justi huhtikuu. Tästä tämä Helteen Pekka, jo eläköitynyt tutkija, oli katsonut 80-luvulla, seurannut vähän tätä riekon soidinta, ja ne huomasi siellä semmoisia keväitä, milloin tosiaan lunta ei ollut, niin ne valkoiset pöhelöt, riekkokoiraathan oli aika onnettomia, kun ne ei muutenkaan paljon vaarasta soidin aikaan tajua, niin kun ne oli valkoisena, niin oli entistäkin alttiimpia sille vaaralle. Ja toinenhan tekijä on tämä, että kun aletaan lähestymään huhtikuun loppuun, niin siellä varmaan alkaa se pesäpaikkojen valinta jo olemaan lähellä, niin pesivä naaras, jos on helppo saalis, niin valkoinen pesivä naaras mustaa taustaa vasten on vielä helpompi saalis. Ja tosiaan tämä, että soivat urokset on alttiita saalistukselle, ja jos ne on valkoisia, niin ne on kyllä epäilemättä vielä alttiimpia. Kaikki nämä oli tämmöisiä hypoteeseja, mitä oli nähty siellä paikallisissa pienemmän mittakaavan tutkimuksessa 30- ja 80-luvulla. Niin tässä sitten kun tehtiin isolla mittakaavalla, niin oikeastaan varmistui ja vahvistui tuo vanhempien tutkimusten hypoteesi siitä, että lumettomuus ei missään määrin ole hyvä asia tälle lajille, vaan päinvastoin se lisää saalistuspainetta, ja ehkä voisi sanoa, että mittakaava oli jopa merkittävämpi, mitä uskallettiin ajatella.
pessimistejä vaikka oltiinkin. Mutta joo, mulla on tässä lopussa dia sitten, missä on kaikki kirjallisuuslähteet ja linkit suoraan näihin artikkeleihin, mistä tämä tieto löytyy. Esittelin näitä tuossa, taisi olla 2019 riistapäivillä, niin silloin Metsähallituksesta kysyvät sitten, että onko se mitään järkeä sitten ennallistaa riekkasoita, että jos tämä tulevaisuus on tämä, että riekot vaan häviää, kun on lumetonta talvea luvassa, niin sitten nostin esille sen, että kyllä niitä ennallistaa kannattaa, koska riekko on ihan älyttömän tehokas lisääntyjä. Jos sille annetaan mahdollisuus lisääntyä, niin se kyllä tekee sen. Että tässä on kuvaa Ilomantsista, siinä on vasemmalla Koivusuon luonnonpuisto ja oikealla sitten viereiset talousmentot, niin kyllä tässä aika selkeä raja näkee, missä riekko vielä elinympäristöä voi löytää ja missä se on ne menettänyt. Täällähän on vielä tämmöinen, ei voi sanoa ehkä pysyvä riekkokanta, mutta alue, mistä riekkoja voi havaita vielä Pohjois-Karjalasta. Mutta sitten kun on tehty tutkimuksia näistä soista, mitä on ennallistettu, niin riekko on tosiaan kelputtanut ne paitsi käymään, niin se on myös pesinyt siellä ihan onnistuneesti. Ja sinne on muodostunut tämmöisiä lisääntymisalueita. Ja kaikista kanalinnuista riekko lienee kaikkein tehokkain lisääntymään. Et silloin jos ilmasto ja ympäristö sallii, niin sitä poikuetta tulee ja ne poikuet on isoja. Eli se kyllä niin kuin ponnahtaa takaisin säiden niin salliessa, jos vaan elinympäristöä ja sopivia lisääntymisalueita löytyy. Et ehkä tässä niin kuin on ihmisen rooli sitten hoitaa tämä puoli kuntoon. Et se, että sopeutuuko se laji lumettomuuteen, se on taas iso kysymys, koska suojavärin vaihto tulee pitkälti valon määrästä, eikä siitä, että onko maassa lunta. Eli silloin kun alkaa päivä pimenemään, niin se on semmoinen merkki riekolle, että aletaan vaihtamaan sulan väriä, ja silloin siihen ei vaikuta se, onko maassa lunta vai ei, niin se on vähän ongelmallinen tapaus synkronoida. Tästä on pohittu, kollega Miettisen Jannen kanssa vaikkapa, että olisiko tämä maassa havaittavissa, että onko tämä suojavärin vaihtuminen, onko siinä tapahtunut tämmöistä parempaa synkroniaa lumen kanssa, tai onko vaan käynyt niin, että ne lumettomat syksyt on aiheuttanut sen, että huonommin sopeutuneet on hävinnyt saaliina kanahaukoille ja ne, ketkä on vähän myöhemmin vaihtanut värin, ne on jäänyt jäljelle, mutta tästä en ole lukenut, että olisi ollut minkäännäköisiä maastoselvityksiä, että onko tämä suojavärin vaihto sen ajankohta muuttunut. Mitä nyt sitten ihminen voi tässä hommassa tehdä, niin ehkä se on se, että jatkaa niitä hyviä ennallistamistoimia. Pitää huoli siitä, että jos se riekko alkaakin sopeutumaan tähän muuttuneeseen ilmastoon, niin sillä olisi sitten niitä elinympäristöjä saatavilla siellä alueella, mistä ne aika tehokkaasti hävitettiin. Mutta tämmöinen oli riekon tarina. Nyt mulla vähän vaihtuu aihe, niin halutaanko me keskustella tästä, otaanko kysymyksiä tähän lumettomuusteemaan liittyen. Seuraavaan aihe on uudet tulokkaat, mitkä nekin toki lumeen liittyy, mutta jos joku haluaa tästä kysyä, niin ei kun mikrofoni auki vaan ja sanokaa, minä en käsiä näe tästä. Sitä kanahaukasta mietin meillä oli kanahaukka, siis pihassa oli ankkoja vapaana ja kanahaukka ei koskaan vienyt valkoisia ankkoja, vaan tummia yksilöitä, joka oli just niin kuin tämän tiedostajan tämän kanahaukan ja muiden eläinten suhteen, että yleensä se veisi valkoisia, niin onko tämmöiseen mitään logiikkaa tiedossa? En uskalla lähteä arvaamaan. Onhan se kuitenkin jytky-ankka aika paljon isompi kuin riekko, niin mä en tiedä, onko tässä jotain. Onko se voinut sekoittaa se, että hei, vitsi toi valkoinen, ei se ole varmaa, että se on joku isompi laji, en mä uskalla sen kimppuun käydä. En uskalla veikata tuohon mitään. Mutta tästä on niin kuin kanahaukka ja kanalintujen kohdalla, niin riekosta on sitten aika selkeä se kenttä näyttää, että se ei kyllä sitä valkoista riekkoa syömättä jätä, jos se semmoisen löytää. Mutta en osaa sanoa, joo, mikä tuossa voi. Just sen takia se oli outo, koska monta kertaa kävi tästä hakkeen ankaa ja se ei koskaan, vaikka siinä oli niitä oikein semmoisia lyllertäjiä vaaleita ankkoja, niin ne ei lähtenyt. Et siinä ei ollut mitään logiikkaa nyt tällä kanahaukalla. Jos se on katsonut, että toi on niin helppo, niin siinä täytyy olla joku juttu, että se on varmaan myrkytetty tai sitten siinä on ansa tai joku metsästäjä ansa tai muuta. Se on katsonut, että ei ole helppo ateria voi olla. No, se menee arvailun piikkiin. Mutta joo, jos ei muuta, niin kysyä voi lisää lopussa. Mutta äsken oli tässä nyt taustalla vähän näitä häviäjiä. Tässä takella on näitä häviäjiä. Nämä uudet tulokat on taas sitten niitä voittajia. Eli niitä, keille tämä Etelä-Suomi esimerkiksi ei ole niin väkivaltainen ympäristö talven suhteen, mitä se aikana oli. Kun talvi ja lumen määrä on tosiaan aika merkittäviä tekijöitä siihen, että ketkä ylipäätään tällä pohjoissa pärjää. Ja tämä lumettomuus näkyy tässä, että meillä on hyönteisiä ja nisäkkäitä uusia lajeja aina kurkkiin, että joko tänne Suomeen voisi tulla asumaan.
Ennen kuin mennään eteenpäin, niin pysäytetään tähän hetkeksi ja tehdään selkeä ero, että vieraslaji ei sinällään tähän liity. Vieraslajihan on taas eliö, jonka siirtymistä alueelta A alueelle B määrittää ihminen, eli se kulkee vaikkapa kansainvälisen rahdin mukana tai tuliaisten mukana tai jonkun tämmöisen ei-luonnollisen ilmiön mukana. Ja tulokaslaji on tämmöinen laji, mikä sitten tulee uuteen paikkaan omin voimin just sen takia, koska se alue on kenties muuttunut sille suotuisaksi, vaikkapa lumen määrän vähenemisen myötä. Ja me keskitytään nyt tässä näihin tulokaslajeihin. Tuoreisiin tai melko tuoreisiin tuttavuuksiin tällä voittajien saralla ja tulokkaiden saralla. Ja yksi kaikkein tuorein ja hauskin on ehkä tämä kultasakaali. Tästä tuli Ilpo Koilalta ja Hentosen Heikiltä ja muilta just tänä vuonna ulos tutkimus, minkä tuohon kyllä linkkaan myös. Niin tämähän on tosiaan oppikirjaesimerkki tulokaslajista, eli ei ole vieraslaji. Tämmöinen kaunis koirapeto, jos se tulee meille, niin se istuu tuohon ketun ja suden väliin, että isompi kuin kettu, mutta selkeästi pienempi kuin susi. Ja meillä on vuodesta 2019 ollut yksittäisiä varmennettuja havaintoja tästä kaverista. Tämä on tämmöinen kaikki ruokainen, sille kelpaa jätökset, hedelmät, hiiret, myyrät, jänikset. Hyvin kaikkiruokainen kaveri, liikkuu nopeasti ja leviää myös nopeasti. Jos se tänne asettuu pysyvästi, niin se joutuu pakenemaan sutta, mutta kettu ja supi joutuu pakenemaan sitä. Ja ilves saattaa miettiä, että onpas herkullisen näköinen, taidanpa syödä sen pois. Tästä tuli tosiaan tänä vuonna ulos tämmöinen tutkimus, missä nämä varmennetut havainnot käytiin läpi ja pohdittiin sitä, että mistä nämä on tänne voinut tulla ja ylipäätään lajin ekologiaa ja sitä, miten se Suomen luontoon vaikuttaa, jos se asettuu, niin sitä käydään tässä aika hyvin läpi myös. Meillä ei ole mitään havaintoja siitä, että tämä olisi pesiä tänne rakentanut tai lisääntynyt täällä, että se on Suomessa ihan pohjoisrajalla sen tunnetun levinneisyysalueen suhteen. Ja näissä Suomi-tapauksissa, näissä Suomi-kultasakaalitapauksissa, niin ne on selviytynyt talvesta hyvinkin riistaruokinnoista riippuen. Että on paljon tullut kamerahavaintoja, että ne on mennyt vaikka metsäkaudisruokinnoille, että selkeästi ne ei ole talvella niin hyviä ravintoa löytämään, mitä pitäisi olla, jos tänne haluaisi oikeasti asettua kunnolla. Tämä on laji, mikä aivan epäilemättä hyötyy hupenevasta lumipeitteestä ja leudoista talvista. Ja oikeastaan ei tarvitse ehkä lyödä edes vetoa siitä, että nähdäänkö tämä kanta joskus isompana. Että ei sitä kyllä mikään Etelä-Suomessa varmasti rajoita, jos näitä lumettomia talvia on, vain yhtä usein, miten nyt on näkynyt viime aikoina. Että aika mielenkiinnolla tästä pitää odottaa uusia havaintoja, varsinkin sitten niitä ekologisia vaikutuksia. Ja siinä on tuleville riistatutkijoille, jos niitä linjoilla on, niin melko mukava asia alkaa selvittämään, kun tämä varmaan tänne tulee jäädäkseen tämä laji kuitenkin. Mutta siitä tosiaan löytyy lisää tästä artikkelista ja minun viimeisellä sivulla on sitten lähteet, mistä ne löytyy. Ei niin uusia tulokkaita on villisika. Tämä on siis osa meidän alkuperäistä lajistoa, ei ole hänkään vieraslaji. Se on ollut Suomessa pidemmän aikaa tuolla kauas historiassa ja sitten se hävisi ja sitten se on tämmöinen hidasta comebacia aina 70-luvulta alkaen. On tullut rajan yli Venäjältä vähän sieltä täältä ja on tarhakarvoja siellä täällä. Ja nykyään kanta voisi sanoa, että se on vakaa, mutta se on kevyessä laskussa, kun on tehostettu metästystä. Mutta tuossa toi pyörii, sanotaanko 1500–3500 välillä toi koko arvio. Jos sen kartalle länttää, niin tässä on tämmöinen tiheyskartta Luken tuottama siitä, että missä ne sikapopulaatiot tällä hetkellä viilettää. Täällä näkyy voimakkaana tämä Kaakkois-Suomi, missä on näitä rajaloikkareita säännöllisesti, mutta sitten on myös näitä tarinoita näistä laukalle lähteneistä laumoista, mitkä on sitä asettunut Länsi-Suomeen tai Hämeeseen, ja siellä nyt on selkeästi jo pysyvät paikallispopulaatiot. Tosiaan, tämä on sulle kanssa, niin kuin kultasakaali, on laji, mikä hyötyy epäilemättä siitä, että lumipeite vähenee ja routaisuus vähenee. Hänen on silloin paitsi helpompi liikkua, myös helpompi löytää ravintoa, kun tämähän kuitenkin tonkii maata sen, mikä kerkee. Niin totta kai se on helpompaa silloin, jos maassa ei ole lunta tai jos se ei ole jäässä. Eli tulevaisuus on suotuisa myös villisian leviämiselle. Siihen vaikuttaa näistä enemmän se ilmassa lentävien luotien määrä, mitä lopulta käy. Luken pannoitustutkimukset, laitan niitäkin tuohon kohta taululle. Ne on näyttänyt myös lajin liikkumispotentiaalin, että siellä on ollut nuoria yksilöitä, mitkä laitettiin pantaan Kaakkois-Suomessa siellä Virolahella, niin loppukesällä ne olikin Pohjois-Karjalassa, kun oli laumassa päätetty, että lähdepäs sinä kävelemään täältä, niin ne sitten oli kävellyt 100 kilometriä yhden kesän aikana. Eli ei näille ole mikään ongelma etsiä uusia alueita, jos kiire tulee lähteä. Metsästys on tehokas pitämään kantaa aisoissa aivan epäilemättä tuolla itärajalla, mutta sitten kun sitä tehdään ruokinnoilta, niin toki ruokinta vähentää myös lajin talvikuolleisuutta, että se on kaksipiippunen juttu, että se metästys on tehokasta, mutta sitten jos se ruokinta on semmoista, että se on siellä vapaasti käytettävissä, niin se vähentää tämän lajin talvikuolleisuutta, se tiedetään myös kyllä varsin hyvin. Mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että se on toi
tähtäin ja metsästäjä tähtäimen takana, mikä tätä kantaa pitää kurissa. Ja tahtotilahan meillä Suomessa on MMM mukaan se, että lajin kanta tulee pitää kurissa, esimerkiksi tuon ASF-sikaruttoriskin vuoksi. Tässä on artikkeli, mikä meiltä tuli ulos tuossa toissa vuonna. Eli pannotettiin sikoita tuolla Virolahdella muutaman 10 kappaletta. Tässä käytiin läpi heidän ekologiaa ja liikkumista ja minkä kokoisia reviireitä on ja kuinka nopeasti ne kulkee ja näin poispäin. On myös tämmöinen jokaisen suuhun sopiva kansankielellä kirjoitettu lehtijuttu metsästäjässä, missä kerrotaan vähän tästä pannottamisesta ja lajista ylipäätään. Mutta joo, tämä on ihan epäilemättä myös yksi ilmastonmuutoksen voittaja, mutta se on sitten riistapolitiikkaa ja jahtipäivien määrää, joka tulee määräämään sen, että mitä tälle lajille käy. Kultasakaalihan meni siihen listalle, että sitä nyt ei saa metsästää tällä hetkellä, vaikka se miten alkaisi runsastumaan. Sitten mulla näyttää olevan noin 12 minuuttia aikaa. Tämä on ihan kiva. Otan ihan loppuun lajin. Tosiaan tämä minun luennot oli jaettu 2. Nyt hirvieläimethän kuuluu tähän yhtälöön myös. Niihin vaikuttaa paljon myös tämä lämpeneminen ja lumettomuus, mutta kun ne on seuraavan luennon aihe. Haluan ottaa esimerkin norpasta, joka ei ole ehkä pienriistää eikä myöskään hirvieläimä, mutta se vaan on niin hyvä esimerkki, ja se on pakko tässä nyt mainita. Eli otetaan norpasta tämmöinen hyvä esimerkki, koska tämähän on sekä jään että lumen seuralainen, jolloin hän epäilemättä on vähän pulassa, jos ei ole lunta tai jäätä. Tämä kaveri, puhutaan siis Itämeren norpasta tai Saimaan norpasta, tekee tämmöisen pesän jään päälle, lumen sisään, minne hän synnyttää. Ja totta kai, jos meillä ei ole tätä lunta tässä tai tätä jäätä tässä, niin silloin on aika ankeaa yrittää pesää rakentaa. Eli tämmöisiä tilanteita on tullut Saimaalla nykyään paljon useammin ja paljon säännöllisemmin kuin vaikkapa 80-, 60- tai 40-luvulla. Ja tässä sitten tehtiin tämmöinen hyvin low-tech ratkaisu. Pohittiin, tai Kunnallisrannan Mervi kumppaneineen pohti, että olisikohan mahdollista, jos ihminen kasaisi lumikasan, niin menisikö ne norpat niihin pesimään. Ja niinhän se havaittiin, että ne kaverit otti ja meni ja pesi. Ja tämä ei ole mikään pienen mittakaavan koitosta. Tässä näkyy Joensuu, siellä Mikkeli, Lappeenranta ja Saimaan vesistöä. Niin sinne kaivettiin ihan useamman 100 keinopesää. Ja niissä sitten parhaimpina vuosina on lisääntynyt, mitä se taitaa 70-80% norpista nimenomaan näissä keinopesissä. Että ne on ollut aika merkittävä teko siihen, että ylipäätään on norppia tänä päivänä sen verran, mitä niillä on. Eli Saimaan norpalla tosiaan tarkoitus on se, että ei tästä pitäisi ikuista toimintaa tehdä, mutta jos se kanta näiden avulla saadaan semmoiselle tasolle, että se ei kaadu siihen, jos tulee yksi lumeton talvi, niin se olisi aika jees. Ja nythän tämä näyttää ihan hyvältä, että kyllä on onnistuttu tässä hommassa. Tässä on sitten hyvä kuva siitä, mitä se tohtoritutkinto parhaimmillaan mahdollistaa. Pääset kolaamaan lunta ihan järven jäälle. Se on todella hienoa ja palkitsevaa työtä ja se on low-techia, mutta se toimii. Niin jos joku on yksinkertaista ja kaunista, niin ei silloin sitä kannata lähteä monimutkaistamaan turhantakin. Sehän ei ole Saimaan norppa ainoa. Tätä tehtiin myös Itämeren norpalle samalla tavalla. Niin tehtiin sinnekin huonona vuosina keinopesiä. Ja sinnehän hänkin sitten näkyi ne kelpuuttava ja pystyi myös siellä poikasen kasvattamaan. Tämmöisiä esimerkkejä siitä, että miten ihminen voi auttaa tilannetta lajien kohdalla, missä itse on kenties vähän sitä alamäkeä aiheutettu. Mutta joo, tämä oli tämmöinen loppukevennys. Leutojen talvien vaikutuksia on tosiaan näihin nelijalkaisiin, on näihin norppiin, mutta on myös sitten tutkimukseen. Eli tässä oli vähän ongelmia, kun eivät päässyt laskemaan norppapesiä, kun ei jää kantanut sen enempää moottorikelkkaa kuin kävelevää tutkijaa. Näiden ilmiöiden kanssa pusketaan ja katsotaan, mitä tulee. Voisi sanoa ehkä, että tämä on aika mielenkiintoinen ala tällä hetkellä, kun nyt miettii vaikka noita kasvukausien pidentymisiä, niin ne on paljon pidemmät kuin vaikka meidän metsien kiertoaika, niin siellä niin kun ilmiöt tapahtuu melkoisella vauhdilla suhteessa siihen, mihin luonto on tottunut, niin tutkittavaa riittää välillä enemmän kuin käsiä tutkimuksen tekemiseen. Mutta tässä on sitä kirjallisuutta, on vähän näitä jakanut. Siinä on riekkoa ja kiirunaa ja jäniksiä. Kaikki ei ole siis Suomessa. Tämä on tämä meidän riekkohommeli. Sitten siellä on kiirunaa Alpeilta ja jäniksiä Pohjois-Amerikasta ja samoja ilmiöitä. Kultasakaalia, villisikaa, saimaannorppaa. Sitten on muutama todella hyvä teos lumisuudesta ylipäätään ja mitä lumisuus merkitsee Pohjolassa ja tästä muuttuvasta ilmastosta ja nimenomaan ekologian kannalta. Ja sitten nämä on kaikki englanniksi, mutta meillä on myös koostettu tämmöinen teos, mikä tuli ulos viime vuonna. Eli Huhra Esa veti meille tämmöisen paketin, missä koostettiin yhteen ilmastonmuutoksen ja sään ääri-ilmiöiden vaikutuksia luontoon ja luonnonvaratalouteen. Ja täällä on myös riistalajit yhtenä osana. Tämä kattaa metsä- ja maatalouden ja puutarhat ja kalataloudenkin, mutta täältä löytyy myös kaikki nämä riista-asiat ja valtavan määrä hyvää tutkimusviitettä. Ja tämä on kirjoitettu suomeksi ihan lukijaystävälliseen tapaan.
niin tämän voi ladata ihan vapaasti tällä tavalla, tai sitten jos vaan googlettaa tämä otsikko, niin se löytyy sillä tavalla vielä tehokkaammin. Näin. Sittenpä olisi minun puolesta aika ottaa joko pieni tauko tai sitten keskustellaan, mutta tämä show oli tässä ja avataan mikrofonit ja vastaillaan kysymyksiin, jos niitä on linjoilla tai jos niitä tulee nyt spontaanisti esille. Onko toi villisika, niin millä korkeudella se tuolla itärajalla on niin pohjoisen suunnassa? Rajakarkureita on havaittu tuolla ihan Kuhmon korkeudella asti, tai tarkoitan rajakarkureilla niitä, mitkä on tullut Venäjän yli. Mutta ehkä se vakiintunut kanta on tuossa Etelä-Karjalassa, että Pohjois-Karjalassa en ole. Niitä näkee joka kesä Pohjois-Karjalassa, mutta ei tänne ole talven yli vissiin kukaan vielä oikein pystynyt asettumaan, kun täällä tuppaa lunta olemaan melkoisesti. Sitten ne aina lähtee kuitenkin etelämpään, kun talvi tulee. Mutta Etelä-Karjalassa on ihan pysyvää asutusta selkeästi ja Etelä-Savonkin jossain osissa näyttäisi olevan. Mutta sitten kun on kesä, niin ne kyllä käy tuolla ihan Kuhmossa asti juoksentelemassa. Mun mielestä tuossa Suomussalmen nurkilla on jonkunlainen esiintymä. Tulleneeko ne Venäjän puolelta, kun taisivat nyt tällekin syksylle ampua jo 1 vai 2 siitä Suomussalmelta. Ja ne siitä sitten välillä vaeltaa niin kuin Oulujokivartta tuohon ihan Oulun nurkille asti. Saattaa ykköskappaleita välillä tulla havaintoja. Ei, hyvä Suomussalamella on mun mielestä joku vähän niin kuin erillinen esiintymä ollut jo ennen kuin niitä alettiin tuolla etelämpänä isommin puhumaan, että niitä on. Joo, ja sehän on siis se Oulun seutuhan vähälumisempaa se on kuin vaikkapa Itä-Suomi. Että ihan hyvä pointti. Ja tosiaan raja yli niitä tiedetään kyllä tulleen siellä. Me on silloin kun tätä pannoitushommaa tehtiin, niin laitettiin viestiä ja oltiin yhteydessä Rajavartiolaitokseen ihan sen takia, että saadaan heiltä vähän lisätietoja, että miten heidän kameroissa on sikoja tullut yli eri puolilta rajaa, niin ei sinällään mukava. Tai mukava kuulla tämmöisiä havaintoja kanssa. En tiedä, onko se mukava vai mikään, mutta uusi ilmiö kuitenkin. Onko noista villisijoista, onko ne kaikki niin puhtaita villisikoja? Onko näillä rajan yli tulevilla villisijoilla, voiko siellä olla jotain? Onko täällä Karjalassa vielä semmoista samanlaista siankasvatuskulttuuria kuin Suomessa aikana, että ne on ollut vapaina? Että voiko villisika ja tavansika risteytyä? Onko semmoista tutkittu? Ja miten se vaikuttaa talven kestävyyteen? En tiedä, voiko ne lisääntyä, mutta me on kamerassa nähty kyllä semmoisia mielenkiintoisen turkin ja värityksen omaavia sikoja, että ei voi sanoa, että ne on ainakaan ihan niin kuin täysin geneettisesti rotupuhteita, että jonkunnäköistä sutinaa on varmaan ollut eri asteisesti jalostettujen possujen kesken, mutta minä en tiedä, että kuka pystyy tarkalleen lisääntymään mitenkin, mutta on sieltä nähty kamerassa vähän sen värisiä ja sen laatuisia turkkia sijoilla, että kyllä siellä jonkunnäköistä ristiin lisääntymistä täytyy tapahtua, mutta sehän se on se sikarutto, mitä pelätään eniten, että jos ne jotain voi kantaa, niin nimenomaan se, että se tulee sieltä rajaa yli, kun Virossa se kuitenkin on, niin sitähän nyt täällä eniten pelätään. Ja tarhakarkureitahan meillä niin kuin villisika on tarhattu kuitenkin ihan hyvää aikaa, niin onhan niitä tapauksia, että on tarhasta karattu ja sitten on jääty luontoon ja kohdattu rajaa yli tulleita tapauksia ja sillä tavalla, mutta siinä on kuitenkin sama laji kyseessä. Joo, kommentoisin äskeistä, että sama lajihan se on se niin tämä lihaksi kasvatettava pesysika kuin villisika, että miksipä eivät voisi lisääntyä keskenään. Mutta sitten myös kysymys muista kanalinnoista, eli teeri ja metso, niidenkin kannat vaihtelee aika paljon, että onko siinä niin ilmaston lämpeneminen taustalla vai onko se metästyspaine, mikä siihen vaikuttaa enemmän? Siihen vaikuttaa niin hirveän moni asia, että kun on tosissaan paljon kun on mustikkaa saatavilla, mitenkä menee myyräkannat ja on haukkoja ja pöllöjä saalismassa myös kanalintuja ja mitenkä on tämä alkukesä märkä ja kylmä, niin tuohon on vaikea sanoa yhtä samanlaista vastausta, mitä riekkoon. Että toki riekkoonkin vaikuttaa kaikki nuo edellä luetellut, mutta sille se lumettomuus on taas niin iso merkki. Mutta noista muista lajeista en muista lukeneeni yhtään tutkimusta, missä olisi selkeästi voitu sanoa, että tämä tapahtunut lämpeneminen tai ääri-ilmiöt tai muut niin olisi systemaattisesti vaikuttanut kantaan, koska siinä on niin monta muuta muuttujaa taustalla. Eikö siihen ole tutkittu tätä mustikan varvuston peitteisyyttä, että sillä on ollut aika vahva merkitys. Ja nyt kun nykyisellään taas käytetään mettätaloudessa vähemmän maata rikkovia uudistamismenetelmiä ja mustikka hyötyy siitä, niin toisaalta lintukannat on niin kuin ehkä hivenen hyötynyt siitä taas, niin kuin teeri ja metto
Siis Ja kyllä, toki kyllä. niillä on se 7 vuoden sykli, että nythän tässä varmaan lähdetään romahtamalla alaspäin tällä hetkellä ainakin osalla alueista. Joo, mustikkahan tosiaan tiedetään. Sen me sanonkin just tuossa, että mitenkä mustikka pölyttyy ja mitenkä on marja, niin vaikuttaa paljon. Ja sitten toinen on tämä alkukesä, että silloin kun ne on poikasia, niin jos sattuu tulemaan kylmä ja märkä alkukesä, niin kyllä se nyt vaan tahtoo niitä poikasia manalan maille kuljettaa. Ja se on taas semmoinen, Niin, mitä en muista tuli lukeneet, että olisiko... siihenkin jostakin joskus tuli semmoinen tieto, että jos poikasten ravinnonhakumatka kasvaa metrin, kun ne syö sen ensimmäiset 2-3 viikkoa käytännössä niin kuin proteiinipitoista, eli hyttystä tai mitä tökkää syöväkään milloinkin. Jos ravinnonhakumatka se emosiivealta kasvaa metrin, niin poikaskuolleisuus kasvaisi 50%, mutta mä en ole ihan varma, mistä se lukema tuli, mutta että se taas just selittää niitä sääolosuhteita, että jos se ötökän määrä vähenee, ne joutuu käyttämään enemmän energiaa lämmittämiseen ja ruoanhakkuun, niin varmasti se kasvaa se kuolleisuus. Kyllä se oikein voisi sanoa noidankehä. Meillä oli tuossa tutkimus 2015, kun me katsottiin noita riistakolmioita, niitä poikujen havaintoja, ja se tuntui olevan metsoteero tai metsoteeripyy, mikä tahansa laji, niin niitä poikueita oli eniten semmoisella oikein, voisi sanoa, pusikkoisella alueella, että siellä missä oli epäilemättä aluskasvillisuutta paljon enemmän, mukaan lukien varmaan varmusto ja kaikki nämä, että se korostuu oikein poikueelle, että sieltä tunnuttiin havaitsevan niitä kaikkien eniten. Mutta tuohon alkukesän säät, niin en muista lukeneeni siitä, että voisi ennustaa suoraan. Jos sanotaan, että lumettomuus on helppo ennustaa Etelä-Suomeen, että sitä tulee varmaan lisää, mutta en ole samanlaista ennustetta lukenut, että miten tulee nyt alkukesän säitten suhteen käymään, että onko ne enemmän kuivaa ja kuumaa vai onko siellä edelleen tämä märkä sateisuus, joka tulee sitten lisään. Onko näissä lämpimissä pitkissä syksyissä, niin miten nämä nyt vaikuttaa, kun tietenkin niin pimeähän tulee, kun se tulee, ja sitten höyhenet alkaa vaihtumaan, niin, mutta kuitenkin esimerkiksi meillä juhannusruusu kukkii tässä Simon korkeudella, niin miten tämä pitkä lämmin jakso täällä syksyllä sitten taas vaikuttaa niihin lintuihin, että eihän ne nyt ala mihinkään pesimäpuuhiin, koska kai se nyt vaikuttaa kuitenkin vielä se pimeyden tulo. Kyllä se pimeys on kuitenkin aika monelle semmoinen synkronointikello. Ja tuossa lämmin syksy, niin siinä on se hauska puoli taas, että ravinnon löytäminenhän on helpompaa. Että riekostakin tiedetään vaikkapa se, että jos ei ole lunta maassa, niin se syö kyllä niin kauan näitä varpuja ja muiden osia. Ja vasta kun tulee lumi, niin se sitten siirtyy vasta ylemmäs kiskomaan niitä lehtipuitten versoja ja muita. Et sille kyllä kelpaa se lumettoman syksyn tarjoama ravintoetu ihan mielellään, mutta hän on vasta pulassa, kun se itse sulka vaihtuu valkoiseksi. Et ylipäätään tuo niin lämpeneminen, no tuossa toi yksi review, minkä laitoin, niin siinä todettiin aika selkeästi se, että se valottomuus, tai siis sanotaan pimeneminen on kuitenkin se niin vahva signaali ollut pitkään siitä, että milloin pitää alkaa valmistautumaan talveen, että se tavallaan määrää enemmän kuin se, että onko naksun pari lämpimämpää. Mutta sitten on niitä ekologisia vaikutuksia sillä lämpenemisellä taas. Joo, kiitoksia tosi paljon. Me ollaan tosi hienosti aikataulussa, niin voitaisiin päästä Pia jatkamaan. Ja, joo. Joo, kiitos ja Piialle terveisiä. En voi ihan koko luentoa kuunnella, pitää lähteä hakemaan muksuharjoituksista tuossa jossain vaiheessa, mutta pikkuiseksi aikaa jään kuuntelemaan, että mitä sinä kerrot kosteikosta. Kiitoksia. Minäpäs käytän myös vähäksi aikaa tämän kameran päälle ja katsotaan, saisinko minä tästä jaon nyt näkymään ja koko näytön tilaan. Pieni hetki. Näkyy olevan näytöt väärinpäin täällä. Katsellaanpas nyt. Näkyykö nyt? Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Eli minä olen siis Pia Ikonen, toimin Suomen riistakeskuksella Pohjois-Savon alueen riistasuunnittelijana. Ja tuurailen tänään Hakosen Holttia. Holtti on
kosteikkosuunnittelijana Sotkakosteikot-hankkeessa, toimii tuolla pohjoisen Suomen alueella. Ja Holtin kanssa ollaan tuolla samalla toimistolla Kuopiossa, istutaan siellä molemmat ja yhteistuumi ollaan nyt sitten tämä esitys tehty, vaikka itsekin olen ennen tätä nykyistä toimea tai nykyistä pestiä niin ollut myöskin kosteikkosuunnittelijana tässä Sotkakosteikot-hankkeessa. Eli sinällään tuttua juttua taustalla. Ja ajatuksenahan tänään olisi käydä vähän tarkemmin läpi aihetta kosteikot, ilmastotekoja ja riistahoitoa. Ja sisällössä olisi hankkeen esittelyä, käytännön kosteikkosuunnittelua ja sitten tietenkin mukana ajatuksia vähän tästä ilmastonäkökulmasta ja sitten vielä esimerkki kosteikon esittely tuolta Tervolasta. Ja nyt voisin tässä välissä ottaakin tuon kameran pois päältä. Ja mennään vaan suoraan eteenpäin, että ehditään käydä koko paketti. No niin. Elikkä mikä ihmeen Sotkakosteikot-hanke? Hankkeen suurena tavoitteena on taittaa vesilintukantojen taantuma perustamalla ja kunnostamalla kosteikoita poikue-elinympäristöiksi. Ja taustallahan tässä on se, että sopivat poikue-elinympäristöt on kadonnut ihmistoiminnan suorien ja epäsuorien vaikutusten myötä. Ja se on sitten yksi merkittävä tekijä siellä vesilintujen taantumassa. Lähtökohtana hankkeessa on maanomistajien ja paikallistahojen into kosteikkotyöhön, eli pyritään kannustamaan sitä paikallista kosteikkotyötä ja innostamaan paikallisia maanomistajia, metsästysseuroja ja muita innokkaita tahoja tähän kosteikko- ja elinympäristötyöhön. Hanke on perustettu vuonna 2020 ja se on 3-vuotinen hanke ollut ja silloin vuoteen 2022 mennessä niin on perustettu tai kunnostettu 43 poikue-elinympäristöä, mikä kattaa yli 630 hehtaaria ympäri Suomen. Eli puhutaan ihan tämmöisestä merkittävästä elinympäristötyöstä. Nyt sitten on meneillään tämä jälkimmäinen hankekausi, mikä on siis startannut 2023 vuoden alussa ja päättyy nyt sitten marraskuun loppuun. Ja tällöin tavoitteena on suunnitella 40 kohdetta, joiden toteutus muulla rahoituksella. Ja erona nyt sitten näiden kahden hankekauden välillä on se, että tuossa ensimmäisellä hankekaudella oli hankkeella rahoitusta myöskin toteutukseen. Eli nuo valitut kohteet, niin sitten voitiin ihan sieltä suunnittelupöydältä asti saada sitten valmiiksi sinne toteutukseen saakka. Ja nyt sitten tässä jälkimmäisessä hankkeessa, eli nykyisessä hankkeessa, niin pääpaino on tuolla suunnittelutyössä. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että pyritään hankkeessa tekemään mahdollisimman kattavia suunnitelmia ja auttamaan sitten paikallisia tahoja löytämään näille suunnitelmille sopivia rahoituskanavia ja sitten autetaan myöskin hakemaan näistä rahoituskanavista hakemaan niin kuin rahoitusta ja saamaan sitten sillä tavalla niin kuin jalkautettua näitä suunnitelmia käytäntöön. No nyt sitten yhteensä näissä kahdessa hankkeessa, eli 2022 vuodesta alkaen ihan nyt sitten tähän hetkeen vuonna 2024, niin on laadittu yhteensä noin 100 suunnitelmaa ja se tarkoittaa noin 20 suunnitelman vuositahtia. Ja nyt sitten kun tosiaan nykyinen hanke päättyy marraskuun loppuun, niin tästä on saatukin jo vihreätä valoa, että kosteikkotyö myöskin jatkuu. Eli ollaan saatu periaatepäätös ja kohdeesityslomake on voitu uudelleen nyt sitten aukaista. Eli uusia kohteita on voinut tarjota sitten suunnitteluun. Ja juuri itse asiassa eilen illalla on tainnut tuo kohdeesityslomake mennä kiinni, mutta nyt kun on jatkoa sitten tiedossa, niin näillä näkymin kohdeesityslomake avataan myöskin uudelleen sitten ensi vuoden puolella. Mutta prosessihan etenee tämmöisillä hankkeilla sillä tavalla, että kosteikko.fi-sivustolla on tämmöinen kohdeesityslomake ja sitä kautta voi kuka tahansa tarjota sitten
tarjota sitten tämmöistä soveltuvaa kosteikkokohdetta hankkeen arvioitavaksi. Ja sitten Sotkakosteikot hankkeessa arvioidaan kaikki nämä kohdeesitykset ja sieltä parhaat valitaan tai soveltuvimmat valitaan tietojen perusteella maastokatselmuksille. Ja maastokatselmuksen perusteella voidaan sitten valita alustavasti suunnitteluun kohteet. Sitten lyhyesti taustaa siitä, että miksi tätä työtä tehdään, eli kosteikkosuunnittelua, niin sehän perustuu siihen, että vesilinnuilla tosiaan menee vähän huonosti. Ja se johtuu siitä, että poikueelinympäristöt on hävinnyt ja siellä taustat on kuivatuksessa. Alueita on kuivattu metsätalouden ja maatalouden käyttöön ja erilaisiin tarkoituksiin. Ja sen lisäksi on sitten tämä maatalouden muutos, mikä on vaikuttanut näiden vesistöjen rehevöitymiseen ja umpeenkasvuun, eli näitä soveltuvia elinympäristöjä on sitten rehevöitymisen ja tämmöisten muutosten kautta niin tullut sitten ei-soveltuvaksi näille vesilinnuille. Tähän liittyy myöskin tämä veden laadun huonontuminen, ja vesien laatuhan huonontuu nimenomaan tuosta ojituksesta, mikä liittyy sitten tosiaan tuohon kuivatukseen, ja onkin kuullut, että Suomessa on ojia 2 kertaa edestakaisin kuuhun saakka, eli ihan paljon on sitä työtä täällä tehty. Sitten tuo veden laadun huonontuminen liittyy myöskin särkikaloihin, koska ne samentaa ja sitten tummentaa myöskin sitä veden laatua, minkä lisäksi ne on nuo särkikalat huonoja sitten vesilintujen näkökulmasta senkin takia, että ne käyttää sitä samaa tämmöistä selkärangaton ravintoa, mitä myöskin nämä vesilintupoikueet sitten käyttäisi. Yksi ihan merkittävä muutos on myöskin tuo vieraspetojen lisääntyminen, että vieraspedot vaikuttaa ihan tosi paljon niihin vesilintupoikueisiin, ja etenkin minkki, etenkin supikoira on nämä keskeiset vieraspedot, ja näillä sotkakosteikoilla kannustetaankin sitten siihen, että siellä aktiivisesti ja tehokkaasti myös pyydettäisiin näitä vieraspetoja pois. Sitten on vaikutusta myöskin metsästyksellä, mutta siellä täytyy huomata, että se metsästyspaine vaikuttaa koko siellä muuttoreitin alueella ja muuttoreitin varrella, joten kosteikkohankkeen näkökulmasta etenkin tämä poikueelinympäristöjen häviäminen ja runsaat vieraspedot on niin kuin ne asiat, jotka siellä on ne merkittävimmät ja joihin voidaan sitten vaikuttaakin tällä kosteikkohankkeella. Toimintamallista tuossa jo lyhyesti muutama dia taaksepäin kerroinkin, mutta toiminta tosiaan perustuu tähän vapaaehtoisuuteen, paikalliseen innostukseen ja omistajuuteen. Nimenomaan tuetaan sitä paikallista kosteikkotyötä eikä pyritä sanelemaan ylhäältä päin tai sivusta päin, että tänne tehdään kosteikkoja tällä tavalla, vaan idea on tosiaan, että toiminta perustuu siihen vapaaehtoisuuteen. Toimintamallissa tarkoituksena olisi suunnitella mahdollisimman kustannustehokkaita kosteikoita, ja se perustuu siihen, että tehdään pääasiassa padottuja kohteita, ja tuolla vähän jäljempänä on sitten dia myöskin noista kustannuksista ja tuosta patoamisen perusperiaatteista, niin voidaan siinä käydä niitä vähän tarkemmin läpi. Mutta tosiaan tuo patoaminen ja kausikosteikot liittyy myöskin kiinteästi toisiinsa. Ja tuommoisella kausikosteikolla on merkittäviä etuja verrattuna siihen perinteiseen yhden vedenpinnan tason kosteikkoon, mutta se sitten vaatii kyllä aktiivista vedenpinnan säätelyä vuoden aikana. Ja se tosiaan tarkoittaa se kausikosteikko sitä, että siellä kosteikolla sitä vedenpinnan tasoa pyritään säätelemään tämmöisen luontaisen tulvadynamiikan mukaisesti. Sitten ehdottoman tärkeä mainittava juttu on tuo talkootyö tässä hankkeen toimintamallissa, että se liittyy paitsi siihen kustannustehokkuuteen, niin myös tietysti siihen kosteikoaktiiviseen hoitoon ja
huoltoon ja kunnossapitoon. Mutta tuolla edellisellä hankekaudella, joka silloin 2020 alkoi ja siellä oli sitä toteutusrahaa ja saatiin suuri määrä näitä kosteikoita perustettua, niin silloin on ollut mahdollista tuolla talkootyöllä niin käyttää sitä omarahoitusosuutena näillä hankkeilla, jolloin on saatu tosi paljon kustannustehokkaammiksi myöskin näitä hankkeita. Sitten hankkeen näkökulmasta tietysti on tärkeää se, että siihen kosteikon hoitoon sitoudutaan ja sen takia hankkeella on käytössä tämmöinen 10 vuoden kosteikkosopimus, joka on oikeastaan vain se väline, jolla varmistetaan, että sit jos se suunnitelma luovutetaan sinne paikallistaholle niin se toteutetaan sen perusteella, niin silloin se on niin kuin hyvä poikue eli ympäristö ja siellä on tämmöisiä kestäviä periaatteita metsästykseen ja siihen hoitoon. Että se kosteikkosopimus tai suunnitelma ei vielä pakota tai edellytä sitten sitä kosteikon perustamista, vaan se on tosiaan, ne ehdot tulevat voimaan sitten, jos se kosteikko siellä perustetaan. Ja sopimuksessa keskeiset ehdot liittyy vesilintuseurantoihin, eli jokaiselle kosteikolle pyritään ja olisi tarkoitus tehdä tämmöinen vesilintuseurantapiste ja siellä tehtäisiin sitten vuosittain pari- ja poikuelaskentaa ja se sitten liittyy siihen metsästysverotukseen. Eli siellä on sallittua sitten verottaa siitä poikuelaskennan tuloksesta niin korkeintaan 50%. Eli ajatus on, että siellä tietysti tämmöisellä poikueelinympäristöllä niin sitten se poikuetuotanto pysyisi plussan puolella. Edelliseltä hankekaudelta tiedetään, että tosi monet on myöskin halunnut rauhoittaa kosteikkonsa vesilinnustukselta täysin, mutta hankkeen edellytys on tosiaan ollut vain sitten se kestävä metsästys. Ja tietenkin pyritään ja kannustetaan siihen, että siellä olisi myöskin sitä tehokasta pienpetopyyntiä siellä kosteikolla. Sitten muutama sananen kosteikkojen hyödyistä ennen kuin mennään vähän tarkemmin siihen ilmastonäkökulmaan, että miten se kosteikot liittyy tähän ilmastoasiaan. Niin toki hankkeen näkökulmasta se luonnon monimuotoisuus siellä niin kuin kohteilla korostuu, kun pyritään tekemään tämmöisiä vesilintujen poikueelinympäristöjä. Ja kun siellä sitten poikueelinympäristöjen läheisyydessä tehdään tätä vieraspetojen poistoa, niin silloinhan se vähentää sitä ylimääräistä predaatiota myös kosteikkojen ympäristössä. Eli sillä voi olla tosi hyviä merkittäviä vaikutuksia myös muulle lajistolle siinä lähiympäristössä. Sitten luonnon monimuotoisuuden näkökulmasta niin kosteikot lisää myös tätä elinympäristöjen mosaiikkia. Ne voi lisätä sitä Suomessa tämmöistä niin kuin maatalous- ja metsätalousvaltaista tai maatalous- ja metsätalousvaltaiseen maisemaan tämmöistä mosaiikkia. Ja yksi tosi olennainen on tämä turvetuotantoalueiden jälkikäyttö. Eli jos saadaan tämmöinen turvetuotannon jäljiltä niin tosi laajoja alueita, jotka on kasvittomia ja niillä on tämmöinen hyvinkin hapaan turvemaa siinä, niin saadaan käytettyä näitä alueita kosteikoiksi, niin sehän moninkertaistaa sitä alueen monimuotoisuutta, kun sinne saadaan vesialuetta ja kosteikkoa ja runsasta kasvillisuutta sitten maisemaan. Sitten haukien kutu- ja poikuealueet. Monet kosteikot voi olla myös tämmöisiä ja sitä saattaa joskus aina ihmetellä, että miksi kosteikolle haluaisi tämmöisiä haukia sitten, kun puhutaan vielä siitä, että kalattomuus olisi hyvä, niin ne isot hauet siellä pysyy vain ja ainoastaan sen kudun ajan ja sitten ne siirtyy sieltä ylempiin ja alempiin vesistöihin sinne tai isommille vesialueille, jossa ne sitten pitää sitä särkikalakantaa aisoissa, niin sillä tavalla ne on sitten hyviä myöskin kosteikkojen näkökulmasta, että sinne ei välttämättä niin herkästi sitten pääse tulemaan sitä vaikuttavaa särkikalakantaa. Vesiensuojelun näkökulmasta niin kosteikot on tosi hyviä ravinteiden ja kiintoaineisten pidättäjiä, eli kosteikko
voi hidastaa sitä virtaamaa, pidentää sitten sitä veden viipymää siellä, jolloin siellä sillä kiintoaineksella on mahdollisuus painua pohjaan ja monilla tämmöisillä rakennetuilla kosteikoilla sitten huomioidaan myöskin se sakaan poistamisen mahdollisuus, eli sieltä voi sitten käydä tyhjentämässä tämmöisiä laskeutusaltaita, eli siellä on monesti näissä myös vesiensuojelullisia merkityksiä. Sitten tulvien hallinta on myös yksi olennainen, etenkin jos tämmöisellä kausikosteikolla voidaan luontaista tulvadynamiikkaa koittaa jäljitellä, niin silloin siellä voi olla mahdollisuus esimerkiksi syyssateita ja tämmöisten syyssateiden aiheuttamia tulvia niin vastaanottaa sitten tehokkaasti, jos se kesän jäljiltä on vähän alempana se vedenpinnan taso siellä. Sitten on tämä ilmastokosteikkonäkökulma turvepellolle, eli jos nostetaan pohjavedenpinnan tasoa siellä turvepellolla, niin silloin se estää sitä turpeen hajoamista ja sillä on sitten ilmastonäkökulmia ja ilmastohyötyjä myös alueen kannalta. Ja nämä 3 ensimmäistä on nyt ehdottomasti niitä asioita, jonka vuoksi kosteikkoja useimmiten mekin tässä hankkeessa ollaan suunniteltu, mutta sitten toisaalta oli myöskin Hakosen Holtin kanssa puhetta just tässä joku päivä taaksepäin siitä, että kosteikkoahan on tosi hankala suunnitella vain yhden tavoitteen varaan, koska tosi usein esimerkiksi vesiensuojelukosteikko voi lisätä sitä ympäristön monimuotoisuutta myöskin. Eli nämä on monesti rinnakkaisia ja toisiaan tukevia tavoitteita ja seikkoja sitten siellä kosteikoilla. Sitten nämä 2 jälkimmäistä pampulaa, eli kosteikojen reuna-alueiden hyödynnys ja virkistyskäyttö, niin on sitten semmoisia, että nämä tulee vähän niin kuin siinä sivussa sitten kun kosteikon perustaa ja nämä on semmoisia hyötyjä, mitä voi siellä sitten myöskin tavoitella. Ja tuo laidunnus ja mehiläistarhaus on monesti semmoisia yleisiä ja lintujen luonnon havainnointi, metsästys, maisema, luontopolut ja kerhotoiminta, erilaisia laavuja, lintutorneja on myöskin perustettu monille kosteikoille, että nämä on tosi hyviä semmoisia lisähyötyjä kosteikoille. Ja en hoksannut tuossa äsken sanoa, niin ehdottomasti jos herää kysymyksiä tai kommentteja, niin keskeyttäkää vaan, tai sitten voidaan lopuksikin katsella vaikka porukalla, että keskustelua herätellä, että mitä ajatuksia näistä herää, mutta jos heti nousee jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä. Mutta sitten varsinaisesti aiheeseen, eli kosteikot ilmastonäkökulmasta. Mulla on tässä 3 seikkaa ja ensimmäiset 2 tässä ensimmäisellä dialla. Eli kosteikot tarjoaa elinympäristöjä, jos ja kun lajien levinneisyys muuttuu. Eli tosiaan tämä liittyy myöskin tähän sopeutumisasiaan. Ja sitten toisaalta kosteikot voi toimia tulvavesien välivarastona, jos huipputulvat yleistyy. Ja on hyvin mahdollista, että tämä huipputulvat sitten yleistyy ja monestikin näillä käytännössä kaikilla sotkakosteikoilla kaikki rakenteet myöskin suunnitellaan sillä tavalla, että siellä on varaa ottaa näitä huipputulvia vastaan. Eli siellä on patolaitteita ja ylivirtausuomia, jotka on mitoitettu näiden huipputulvien näkökulmasta. Sitten vähän tarkemmin niistä turvealueista, eli tämä on se 3. asia kosteikoista ilmastonäkökulmassa. Eli se turpeen hapeellinen hajotus ja hiilidioksidin vapautuminen maatuvasta turpeesta estyy, kun alue vesitetään. Ja alueelle levittäytyvä kasvillisuus sitoo myöskin ilmakehän hiilidioksidia. Eli näistä syistä ne turvepellot tai tämmöiset entiset turvetuotantoalueet saattaa olla tosi kannattavaa sitten vettää. Sitten tähän liittyy myöskin nämä happamat sulfaattimaat. Eli jos näitä on etenkin rannikolla ja tuolla Pohjois-Pohjanmaan alueella, että etenkin jos näitä sitten esiintyy, niin silloin sitä lisäkuivatusta ojittamalla täytyisi kyllä välttää. Ja sen takia sitten kosteikko tai jonkinlainen uudelleen soistaminen olisi tosi suositeltava jälkikäyttömuoto, koska se sitten estää se vedenpinnan nosto estää sen turvekerroksen alapuolella sijaitsevien sulfidimaiden happamoitumista.
Ja tämmöiset hiilihyödyt näkyy noin vuosikymmenessä, eli ihan sormia napauttamalla ne ei sieltä niin kuin tule, mutta sitten totta kai se alueen monimuotoisuus jo lisääntyy tosi pian sen vedennoston jälkeen näilläkin alueilla. Ja tässä on 2 kuvaa Pohjois-Karjalasta. Oikealla puolella on Murtosuon, oikealla yläpuolella on Murtosuon kosteikko, joka on entinen tai tuleva kosteikko. Tässä ei vielä näykään rakenteita, mutta on siis entistä turvetuotantoaluetta ja alapuolella on sitten Korpinurmen kosteikko, joka on ollut käsittääkseni peltokäytössä, viljelykäytössä on ollut niin kostea, että ei ole siitä siihen tarkoitukseen ollut sitten oikein sopiva. Mutta molemmat tosiaan turvepohjaisia alueita. No sitten mennään hyvin perusteisiin kosteikkosuunnitteluun, eli mihin kosteikko voisi olla hyvä perustaa, niin liittyy totta kai myös siihen kustannustehokkuuden näkökulmaan, eli selkeille ja luontaisille kosteikon paikoille. Tämmöisiä on märät painanteet, pellonkulmat, soistumat, kuivatut tai umpeen kasvaneet lammet ja järvet, pusikoituneet rantaluhdat ja entiset turvetuotantoalueet ja turvepellot. Ja tosiaan näistä ehkä keskityn nyt seuraavilla dioilla vähän tarkemmin näihin turvealueisiin, koska tuossa oli tosiaan noita perusteita vähän tuosta ilmastonäkökulmasta. Olennaista on aina se, että vettä pitäisi olla saatavilla, ja veden voi tietenkin ohjata myös kauempaa, jos korkeussuhteet tai esimerkiksi kiinteistörajat antaa siihen mahdollisuuden. Ja kosteikko täytyisi olla perustettavissa ilman, että se haittaa ympäröivien alueiden maankäyttöä. Ja silloin, jos ajatellaan, että tulee jotakin haittaa, niin silloin puhutaan usein tästä kuivatushaitasta. Eli se vedenpinnan nosto aiheuttaisi kosteushaittoja sitten ympäröiville alueille. Ja jos tämmöisiä tulisi, niin niistähän täytyisi sitten tietenkin sopia ympäröivien alueiden maanomistajien kanssa. Ja tietysti aina lähtökohtaisesti pyritään siihen, että se kosteikko olisi suunniteltavissa ilman sitten näitä kuivatushaitta-asioita. Ja aina tärkeää on se, että maanomistajan suostumus tarvitaan. Se on se keskeinen lähtökohta ja se on myös se seikka, mitä Sotkakosteikot-hankkeen kohdeesityslomakkeella kysytään ja se ensimmäisenä varmistetaan, että se on lähtökohtana suunnittelulle. No, tässä on sitten edellisen hankekauden todellinen peltokohde, joka on perustettu sittemmin kosteikoksi ja tosi hieno kosteikko onkin, mutta tässä nähdään, että tämä on tosi kostea turvepohjainen pelto ja myös tämmöisellä kohteella niin sitten voidaan puhua siitä ilmastokosteikosta, kun tämmöinen vetetään kosteikoksi. Sitten toinen kuvasarja oikeastaan turvetuotantoalueesta. Vasemmalla puolella on tämmöinen maastokarttakuva turvetuotantoalueesta ja tästä heti jo havaitaan, että siellä on tosi iso laakea, tuommoinen paljas alue, jota ympäröi monenlaiset ja moneen suuntaan menevät ojat ja sieltä voi sitten miettiä, että olisiko noista joku oja sellainen, että sieltä voisi ohjata tuolle alueelle vettä ja miten se patopenger tuonne sitten asettuisi. Monesti nämä ilmakuvat, niin kuin tässä oikeallakin, on tosi paljon informatiivisempia jo lähtökohtaisesti. Eli täällä huomataan jo heti, että eteläreunalla ja länsireunalla on sitten turvetuotantoalueelle joko perustettu kosteikkoa tai siellä on ehkä mahdollisesti lopetettu pumppukuivaaminen jo, jolloin sieltä on sitten päässyt jo vesi nousemaan tuonne alueelle ja kosteikoksi muodostumaan. Ja jos tämmöinen karttakuva esimerkiksi arviointiin kohdeesityslomakkeen kautta, niin siellä voisi pohtia myöskin vaikka tuota pohjoista aluetta, jossa on todella kosteen näköisiä sarkoja tuolla ja vaikuttaisi myöskin siltä, että on niin kuin mahdollisesti padotettavissa tuokin kulma tuolla, että nämä on sinällään hankalia nämä turvetuotantoalueet, että siellä ei aina ihan tiedä, että miten ne vedet kulkee ja ehdottoman tärkeää on sitten suunnittelun edetessä niin käydä tarkistamassa, että miten sitä vettä voi sinne paikan päälle ohjata.
No hyvä poikue eli ympäristö kosteikkona niin tarjoaa ravintoa ja suojaa. Ja vesilintujen poikasten tärkein ravinnonlähde on vesiselkärangattomat. Ja vesiselkärangattomien viihtymistä kosteikolla voi niin kuin parantaa tai sen voi varmistaa sillä, että siellä vedenpinnan alla olisi tämmöinen monimuotoinen ja runsas kasvillisuus, joka toimii sitten näiden selkärangattomien elinympäristönä. Aikuiset linnut syö tosi monipuolisesti ja lajista vähän riippuen vesikasveja ja siemeniä. Voi syödä heinää, hyönteisiä, nilviäisiä, pikkukaloja ja marjoja, eli tosi monipuolisesti kaikenlaista. Ja taisi olla nämä uhanalaisimmat jouhari ja haapana, että suuri osa niiden ravinnosta on just vesiselkärangatonta. Kyllä. Joo, se voi hyvinkin olla just näin ja sillä niin kuin pyritään siihen, että saataisiin näillä kosteikolla pidettyä semmoista hyvää elinvoimaista kasvillisuutta myöskin tuolla vedenpinnan alla, että se tarjoaa sitä vesiselkärangaton ravintoa sitten tehokkaasti. Suojaa linnut saa heinikosta, veden ympäröimistä saarista ja maiseman avoimuudesta ja hirveän usein ollaan tykätty käyttää tätä kuvaa tässä diassa, eli tässä on kiuruvedellä Sikapuron kosteikko ja tässä näkyy hirmu kivasti just nimenomaan nuo heinittyneet heinikkoiset saaret ja penkereet ja sitten toisaalta tuo maiseman avoimuus, eli tuo patopenger on käytännössä puuton, että siellä ei ole mitään suojaa, missä pienpedot ja vieraspedot ylipäänsä niin vois sitten vaania näitä poikueita. Tärkeä muistisääntö on tuo 50-50-50, se on myös tosi helppo ja hyvä. Eli suunnittelussa pyritään aina siihen, että siellä olisi semmoinen 50% avovettä, 50% mosaikkimaista kasvillisuutta ja keskisyvyys olisi alle 50 senttiä tai noin 50 senttiä, koska se on semmoinen hyvin tyypillinen ja optimaalinen ruokailusyvyys puolisukeltajille. Sitten on tuo kalattomuus, mistä olikin jo lyhyesti puhetta, että tosiaan sinne se särkikalakanta olisi hyvä pitää kokonaan poissa, että se käyttää sitä samaa ravintoa sitten mitä nuo poikuetkin. Eli tämmöiset asiat tekee hyvän poikue-elinympäristön. Kosteikon perustaminen patoamalla on se vaihtoehto perinteiselle suuren kuopan kaivulle ja se on tosiaan kustannustehokasta ja se mahdollistaa sen kausittaisen vedenpinnan säätelyn, mikä ei nyt välttämättä ehkä sitten ilmastokosteikolla tai tämmöisellä turvepellolle perustetulla kosteikolla ole ihan se keskeisin ajatus, jos pyritään siihen, että saadaan se vedenpinnan taso pidettyä sillä tavalla, että se turpeen hajoaminen siellä estyy. Mutta useimmiten nämä rakennustyöt voidaan tehdä kuivatyönä, eli se penge rakennetaan siihen maanpinnan tason päälle ja siihen sitten saadaan asennettua se säätelylaite, sitä mahdollista veden säätelyä tai huoltoa varten sitten myöskin. Ja se mahdollistaa sen, että se kosteikko voidaan pitää tyhjänä rakennustöiden jälkeen, eli sinne ei vielä kannata ohjata vettä silloin, kun ne penkereet on saatu valmiiksi ja muutkin rakenteet, vaan ne annetaan painua ja asettua ja heinittyä sitten, jotta siellä ei olisi niin suurta eroosioriskiä sitten, kun se vesi sinne nostetaan. Sitten kun tehdään patoamalla näitä rakenteita, niin ne massat tuohon patopenkereeseen otetaan kaivusyvänteestä sillä tavalla, että niitä massoja ei tarvitsisi mahdollisuuksien mukaan siirtää kuin kerran, eli se kaivusyvänne tehtäisiin sopivan mitan päähän sitten joko sinne altaan sisäpuolelle tai sitten sinne penkereen niin kuin alavirran puolelle ulkopuolelle. Ja silloin kun tehdään näin, niin silloin se kosteikon pohjan kasvillisuus säästyy, tai sitten siellä säästyy se mahdollisuus viljellä sitä aluetta myöskin. Ja myöskin nämä penkereet ja ne kaivosyvänteen alueet kannattaa myös sitten kylvää, jotta niihin tulee tosiaan sitä kasvillisuutta. Mutta silloin kun sinne pohjalle jää sitä kasvillisuutta valmiiksi, niin silloin se on jo elinympäristönä niille selkärangattomille ja valmiina luontainen suodatin vedelle sitten kun sinne se vesi lasketaan. No hyvin lyhyesti käyn
läpi tätä kausittaista vedenpinnan säätelyä, joka ei tosiaan välttämättä ole se keskeisin juttu niillä turvepelloilla, mutta jäljitellään tämmöistä luonnollista tulvadynamiikkaa. Ja vaikka sitä vedenpintaa ei aktiivisesti välttämättä sääteliskään, niin se luontainen tulvadynamiikkahan voi tulla siellä esille, että kuivana hetkenä se kosteikon vedenpinnan taso sitten käy alempana, ja sitten kun taas sataa tai valuma-alueelta tulee runsaammin vettä, niin silloin siellä taas vedenpinta nousee. Mutta ajatuksena on se, että kevättulva-aikana se kosteikko täytetään, siellä on paljon avovettä ja linnuille tilaa, ja siellä on niille poikueille sitä hyvää elinympäristöä, ja sillä on myös vesiensuojelumerkitystä, kun se hidastaa sitä virtausta. Sitten loppukesästä ne matalammat osat jää vähän kuiville, ja sieltä paljastuu linnuille uusia ruokailualueita, ja kasvillisuus siellä uudistuu, ja tällöin voi myös hyödyntää alueita laidunnukseen. Ja sitten toisaalta sillä kosteikolla on sitä kapasiteettia ottaa vastaan niitä rankkasateita myöhemmin sitten syksyllä. Sitten talveksi sen veden voi sieltä laskea kokonaan pois. Eli siinä tarkoitus olisi varmastikin se, että kun se lumi sulaa jäätä nopeammin keväällä, jolloin siellä on paljon aikaisemmin tämä sulaa vesialue, ja sitten toisaalta kapasiteettia ottaa vastaan sitä kevättulvaa. Noiden rakenteiden kannalta se on myös olennaista, että se aiheuttaa pienempää kuormitusta sinne, kun siellä ei ole sitä suurta jääkantta. Ja toisaalta sitten se lumi voi myös painaa talven aikana niitä kellumaan nousseita rahkasammalia tai turpeita niin sitä pohjaa vasten. Eli tämmöisiä tarkoituksia on sitten kausittaisella vedenpinnan säätelyllä. Kosteikon suunnittelu lähtee tämmöisestä toimenpidesuunnitelman täyttämisestä, ja siellä sitten tehdään toimenpidesuunnitelmaan varten erilaisia maastotarkasteluja ja korkokarttoja, valuma-aluetarkastelua. Ja tätä tämmöistä toimenpidesuunnitelmaa tarvitaan silloin, kun haetaan erilaisia lausuntoja ja lupia. Tätä voi käyttää rahoitusanomuksiin ja hankkeen esittelyyn. Ja tietysti siinä vaiheessa, kun lähdetään toteuttamaan sitä kosteikkoa, niin sitä voi käyttää, kun kertoo maanrakennusurakoitsijalle tai kilpailuttaa vaikka eri tekijöitä sitten toteutusta varten. Suunnitelma voi laatia itse tai teettää ostopalveluna. Eli meiltä löytyy tuolta kosteikko.fi-sivustolta ihan valmis suunnitelmapohja ja tosi kattavasti tietoa suunnittelun tueksi, jos haluaa itse lähteä suunnittelemaan. Ja tietysti erilaiset hankkeet laatii näitä kosteikkosuunnitelmia, ja sitten myöskin yksityispuolelta niin voi teettää ostopalveluna näitä suunnitelmia. No, tätä en hirveän tarkkaan käy myöskään läpi, eli tämä on Ruokaviraston sivuilta napattu kuvakaappaus tämmöisen ei-tuotannollisen investointituen kosteikkosuunnitelman vaatimuksista, eli mitä siellä kosteikkosuunnitelmassa täytyisi olla. Ja nämä tosiaan löytyy ihan avoimesti Ruokaviraston sivuilta, että se suunnitelma lähtee karkeasti tuommoisista ihan niin kuin toteuttamiseen tarvittavista perustiedoista, niistä valuma-alueista, alueen korkotiedoista, maastomuotojen tarkastelusta ihan sinne asti, että meillä on tiedossa se hankkeen pinta-ala, toteutustapa, aika, mahdolliset rahoitusvastuut. Eli mennään sieltä karkealta tasolta tosi yksityiskohtiin. Ja se on myöskin tosi hyvä, varsinkin silloin kun haetaan näitä ulkopuolisia rahoituksia, että siellä on eriteltynä kaikki jutut mahdollisimman tarkasti. No, lupia tarvitaan tai lausuntoja tarvitaan etenkin paikalliselta ely-keskukselta ja sitten paikalliselta kunnan tai kaupungin ympäristöviranomaiselta. Eli ely-keskukset tarkastelee sen vesilain mukaisen luvan tarpeen. Kosteikot useimmiten onnistuu ilman, mutta se on ehdottoman tärkeää aina pyytää se lausunto sitten ely-keskukselta, että asia on varmastikin näin. Sen lisäksi sitten ely-keskus tarkastelee myös ympäristöasioiden puolelta, onko tarvetta huomioida jotakin erityisesti siellä kosteikkosuunnitelmassa tai toteutuksessa. Ja sitten kunnan tai kaupungin lausunnossa
yleensä tarkastellaan ympäristöasioita, rakennusvalvontaa, kaavoitukseen liittyviä asioita. Ja sitten aina kohdekohtaisesti tarvittaessa pyydetään lausuntoja tai suostumuksia erilaisilta organisaatioilta ja viranomaisilta, kuten museovirastolta, ojitusyhteisöiltä, sähkölinjojen omistajilta, että jos on voimalinjoja tai sähkölinjoja, niin sitten aina pyydetään heiltäkin sitten lausunnot. Ja ehdottoman tärkeää on aina saada suostumus kaikilta maanomistajilta, joiden kiinteistölle kosteikko tai sen vaikutuksia kohdistuu. No sitten, mitä kosteikon perustaminen maksaa? Tämä perustuu edellisen hankekauden tietoihin, eli kaivinkonetyö keskimäärin 2–4 € kuutio. Ja jos perustetaan noin metrin korkuinen pato, jolla voidaan nostaa noin 0,5 metriä vettä, mikä olisi se optimaalinen vesisyvyys, eli siellä olisi riittävä painumavara vielä senkin jälkeen, kun se painuu, niin silloin juoksumetriin patoa menee noin 5,5 kuutiota. Ja tästä voidaan jo hahmotella, että noin 100 metrin padon teko tai rakentaminen tekisi noin reilu 2 000 €. Kun jos verrataan siihen kaivukosteikkoon, niin silloin tämmöinen 0,5 metrin syvän kuopan kaivaminen vaatisi noin 5 000 kuution siirron sitten hehtaarilta, ja sen lisäksi siinä sitten täytyisi kaivettu massa ajaa pois ja läjittää, luvallisesti levittää jonnekin sopivalle paikalle. Sen lisäksi kustannuksia tulee patolaitteesta, noin 2 tonnia kun varaa siihen itse laitteeseen, ja sitten kaivinkonetyötä noin 4 tunniksi kokeneelta kaivinkonekuskilta, niin silloin saa patolaitteen paikalleen. Ja ylivirtausuoma on sitten se rakenne, joka varmistaa sen, että tulvan hetkellä niin kosteikolta on myös hallittu reitti sille vedelle pois, jos kävisi niin, että se patolaite vaikkapa jostain syystä tukkeutus. Ja siihen menee noin 1–2 kasettikuormaa kiviainesta, suodatikangasta ja samaten muutaman tunnin kaivinkonetyö. Sitten listasin tähän ihan lyhyesti muutamia keskeisiä rahoitusvaihtoehtoja, mitä ollaan tässä hankkeen aikana hyödynnetty. Ja täällä on ei-tuotannollinen investointituki on nimenomaan maatalouskosteikoille ja se käy myöskin niille turvepeltojen ilmastokosteikoille. Sitten on JTF, oikeudenmukaisen siirtymän rahasto turvetuotantoalueille, erilaisia vesienhoidon tehostamisohjelmia, luonnonhoitohankkeiden rahoituksia, yrityssponsoreita, LEADER-rahoituksia ja säätiöitä. Ja tästä nämä 2 ensimmäistä on sitten etenkin näille turvealueiden kosteikoille. Sitten minulla taitaa olla ihan muutama minuutti tässä aikaa, niin käydään vielä tämmöinen esimerkkikosteikko, eli Runkauksen kosteikko Tervolasta. Ja tämä on tosiaan Holtin suunnittelualueen kosteikoita sieltä edelliseltä hankekaudelta. Ja tässä on 16 hehtaarin entinen turvesuoalue, ja metsästysseura on sen hankkinut sit sillä lailla, että siitä lohkon kosteikoksi, joka on yhteensä noin 10 hehtaaria tuo kosteikoalue. Tämäkin kosteikko on perustettu patoamalla, ja tässä on ollut tämmöinen ohut turvekerros, ja sen alta löytyvästä kivennäismaasta on sitten tehty tämä padon vedenpitävä ydin, joka on verhoiltu pinnassa olevalla maa-aineksella ja turpeella. Tässä on hyvin lyhyesti hankkeen vaiheesta, eli kohdeesitys on tullut keväällä 2020. Suunnittelu on aloitettu jo 2019, eli täällä on taustalla ollut tosi aktiivinen paikallisporukka, joka on sitten vienyt tätä hommaa hienosti eteenpäin. Ja sitten 2020 on hankkeessa tätä suunnittelua viimeistelty ja saatu sitten homma siltä osin pakettiin. Ja patopenkkereitä on päästy rakentamaan jo syksyllä 2020 ja yhteensä sinne on tehty yli 650 metriä patopengertä kaikkinensa. Ja tulovesiputket on asennettu syksyllä 2021, tuhkausta tehty talvella myöskin 2021, vesi nostettu keväällä 2022 ja kosteikko on voitu sitten todeta valmiiksi syksyllä 2022. Ja tässä oikealla on pari Holtin ottamaa kuvaa sieltä rakennusvaiheesta, eli siellä on patopenkererakennus ollut käynnissä ja tuossa alemmassa kuvassa
on sitten patolaitetta asennettu sinne paikalleen. Täällä on myöskin kuva lähtötilanteesta ennen kuin mitään rakenteita on sinne tehty. Ja lopuksi vielä hieno kuva siitä, kun vesi on sinne saatu nostettua. Ja tästä rakenteesta sen verran, että tuolla oikealla reunalla, missä näkyy tuota puustoa tuommoisessa kulmassa vähän, niin siellä on tulokanava ja sinne on asennettu sulkuventtiilillä varustettu putki, eli sitä veden tuloa on myöskin mahdollista säätää sinne kosteikolle. Ja kosteikon laskuoja lähtee tuolta, missä yläkulmassa näkyy tuommoinen vaaleampi patopenkereen osuus, niin siellä, eli sinne on asennettu säätökaivo ja tänne on tehty tämmöisiä rakenteita sitten perustamisvaiheessa, eli virtauksen ohjauspenkereitä ja erilaisia saarekkeita, jotta se veden virtaus siellä hidastuu ja ei tule tämmöistä ohivirtausta tai suoraa virtausta sinne laskuojaan, vaan se viipymä on siellä sitten pidempi. Ja tässä oikeastaan oli minun esitys. Kannustan vielä kaikkia vilkaisemaan täältä kosteikko.fi-sivustolta vinkkejä ja ideoita kosteikkosuunnitteluun. Ja tässä vaiheessa kiitoksia ja toivottavasti meillä on muutama hetki aikaa käydä tarvittaessa kysymyksiä läpi. Joo, on aikaa ja sitten vielä Sisli esittelee lopuksi tämän tähän liittyvän hankkeen myös, mutta että nyt voidaan ottaa kysymyksiä Pialle ensin. No me voisin itse ekana kysyä, että onko tähän Sotka-hankkeeseen tullut, onko ne ollut enemmän semmoisia niinkö metsämaita, peltomaita vai onko näitä turpeenottoalueita tai turvepeltoja niinkö kans paljon, ikään kuin jotka olisi tällä ilmaston näkökulmasta vielä parempia? Kumpia siellä enemmän? Joo, aika tasaisesti on tullut vähän kaikenlaisia kohdeesityksiä, mutta joo, kyllä niitä turvetuotantoalueita, niin Hakosen Holtin kanssa oli myös tästä puhetta joku aika taaksepäin, niin Holti mainitsi, että aika tyypillinen kohde meillä on kyllä ollut tuo entinen turvetuotantoalue. Että niitähän tietysti vapautuu nyt jonkun verran paljon käyttöön ja sitten yksityisiltä tahoilta tulee sitten kohdeesityksiä, että ovat saaneet tai hankkineet omaan käyttöön näitä ja nimenomaan sitten kosteikoksi toivovat, että voi perustaa. Ja nyt sitten ehkä tähän liittyen vielä niin tuo maatalouskosteikoista nuo turvepellot, niin ei-tuotannollisen investointituen kautta on tosiaan mahdollista niitä turvepeltojen kosteikkoja rahoittaa. Se aina kesäkuussa taitaa olla se etihaku. Ja semmoinen mielikuva mulle on jäänyt, että niitä yllättävän vähän sitten on ollut suunnittelussa ja vähän niihin on haettu rahoitusta. Että ehdottomasti jos jollakin soveltuva kohde on, niin kannattaa harkita, että olisiko siitä sitten kosteikoksi, että sitä kannattaa tuolta etituesta niin rahoittaa mahdollisuuksien mukaan. Joko se ratkesi tuo JTF:n kohtalo, tuliko siihen sitä jatkokautta? No nyt en kyllä valitettavasti osaa siihen vastata. Et meillä on jonkun verran tietysti yhteistyötä on tehty ja myöskin sillä tavalla, että saataisiin näitä turvetuotantoalueita sitten suunnitteluun, mutta siinä JTF:ssä on semmoinen haaste, ollaan niin kuin huomattu, että siinä ei yksityinen maaomistaja voi olla hakijana. Eli kun suunnitellaan kosteikko, niin sitten se rahoituksen hakija täytyisi minun käsityksen mukaan olla yhdistys tai yritys, jotta on niin kuin käypäinen soveltuva hakija. Joo, ja en muista, onko elyt pystynyt hakemaan niitä, mutta kun siinä oli siinä rahoituksessa vielä se hämminkin. Viime keväänä oli puhetta, että ne pitäisi niin tälle vuodelle saada liikkeelle, jos siihen rahoitukseen meinaa saada mitään. Mutta sitten taas siihen joku antoi tuolla Tievon
kun siihen liittyen oli keskustelu, että se olisi jatkumassa sekin rahoitus, mutta sehän on, niin kuin, se on sitä EU-oikeudenmukaisuusrahaston rahaa, mikä olisi just hyvää rahaa, mitä saa käyttöön tänne. Kyllä, ehdottomasti näin. Tarkemmin en kyllä valitettavasti osaa sanoa, että mikä on sitten jatkon tilanne. Mä voisin kysyä, kun muuta kysyttiin enkä osannut vastata tällaista asiaa, että kumpi on ilmastolle suotuisampaa, kun on kyse entisestä turvetuotantoalueesta, istuttaa sinne puita vai vettää se, ja onko siinä jotain, niin kuin, että se on aina näin, vai onko se tapauskohtaista sen turvetuotantoalueen ominaisuuksien perusteella? Onpa tosi hyvä kysymys. En valitettavasti osaa kyllä itsekään nyt ihan suoralta käältä vastata. Toki tiedetään, että paljon kaivattaisiin vielä tutkimusta niistä ilmastovaikutuksista ja tarkempaa tutkimusta nimenomaan, että miten se vettäminen siellä vaikuttaa, mutta toi on kyllä hirmu hyvä kysymys, että en valitettavasti. No, siitä jonkunlainen niin kuin taustatieto itsellä, että vettäminen on se paras. Tämän hetken niin kuin tieto pitäisi olla se, että silloin jos siihen laitetaan puusto, niin sieltä vapautuu kuitenkin koko ajan siitä ilmassa tavallaan, niin kuin mikä ei ole V-alla se turve, niin siitä koko ajan vapautuu hiiltä ja se puuston kasvu pitäisi ylittää se vapautuva hiili, että se sitoo edes sen saman määrän hiiltä, mitä se vapauttaa se maapohja. Niin sitten kun se vetetään, niin sieltä ei enää vapaudu hiiltä, mutta sitten siinä tulee tämä metaanin päästö, mikä niin kuin hetkellisesti kohoaa, mutta se kuulemma pitkässä juoksussa taas niin kuin tasoittuu, että tämän hetken tieto, mikä itselle on annettu, niin on se, että se olisi vettäminen. Mutta tämä luonnonvarakeskushan taisi nyt tohtorihatulla varustettua ihmistä hakea suometsien tutkijaa tällä hetkellä, että kyllä sinne vissiin tarvitaan, niin kuin, se oliko 27 vuoteen asti kestävä määräaikana, että kyllä ne varmaan koittaa tutkia sitä vielä paremmaksi. Ja kesällä törmäsi, oli Oulun yliopiston tutkija yhdellä entisellä niin kuin turvesuopohjalla, mikä on nykyään kosteikko, niin oli Oulun yliopiston kaveri, kävi tekemässä mittauksia justiinsa näistä päästöistä. Et niillä oli tuossa Oulun alueella, kuinka paljon se sanoo, että hänellä on niitä kohteita, että ne seuraa, ainakin Oulun yliopistossa tekevät jotain tutkimusta tähän liittyen. Joo, hienoa, kiitoksia. Tämmöinen ajatus mullakin oli, että se olisi tuo vettäminen nimenomaan, mutta hyvä, kiitos, että täydensit. Ja hienoa, että asiaa myöskin tutkitaan. No niin, kiitoksia Pia. Päästäänkö me Sisli sitten seuraavaksi ääneen? Kiitoksia. Joo, valitettavasti en uskalla jakaa kuvaa ruskasesongin alettua. Tuntuu, että meidän kylillä on niin monta muutakin netin käyttäjää, että mä toivon, että saan ongelmitta jaettua esitykseni. Näin, tulos näkyviin. Joo, hyvin näkyy. Hyvä. Eli kiitos, että jaksatte vielä kuunnella. Olen Leader Pohjoisin Lappi ry:stä Sisli Piisilä ja tulen kertomaan meidän Puhtaat Poukamat ja Raikkaat rannat -hankkeesta lyhyesti. Meidän hankkeessa on kyse siitä, että me halutaan lisätä tietoa vesistö- ja kosteikkokunnostuksista ja niihin liittyvistä rahoituksista. Eli jatkuu hyvin tähän Pian hyvään esitykseen liittyen sitten tästä aiheesta. Ja meillä on erityisesti kylille tärkeiden vesistöjen tilan edistäminen tärkeää yhteistyössä osakaskuntien, maanomistajien, kyläyhdistysten, kyläaktiivien kanssa. Toiminta-alue ulottuu Kemijärvi-Salla-osastolta aina tuonne Utsjoelle. Eli tätä itäistä ja pohjoista Lappia ollaan sitten kunnostamassa tai auttamassa kunnostusten edistämisessä. Sitten lyhyesti, että mistä on kyse vesistön kunnostustarpeessa, niin
kun se alkaa tilaltaan heikentyä, niin se rehevöityy, voi kasvaa jopa umpeen pahassa tilanteessa. Vesi on sameaa ja leväistä. Huomaa, että verkot alkaa limoittua, jos tykkää kalastaa. Vesi on tummentunutta ja kerrostunutta. Kalakanta alkaa kääpiöityä, voi olla todella särkivaltaista, pikkusärkeä. Ja vesistössä on happikatoa, kalakuolemia pahassa tapauksessa. Ja myös voi esiintyä vieraslajeja, että Kuusamossa on tavattu esimerkiksi vesiruttoa jo jonkun verran, joka on tämmöinen ruton kaltaisesti leviävä vesikasvi, ei siis mitenkään ihmiselle myrkyllinen esimerkiksi, vaan nimi viittaa leviämistapaan. Kanadan vesirutto on se koko nimi, ja nyt myös Etelä-Sallassa on havaintoja tästä lajista jonkin verran. Sitten taas vesistöt on aina oman valuma-alueensa peilejä, heijastavat sen valuma-alueen tilaa. Ja valuma-alue tarkoittaa siis aluetta, jonne satava vesi päätyy sen maanpinnan muotojen ohjaamana kyseiseen vesistöön. Ja valuma-alueen maaperästä huuhtoutuu aina monenlaisia aineita vesistöön. Ne on myös sen elämän mahdollistaja ja ravinteet, erilaiset yhdisteet, mitä sieltä tulee, mutta sitten se liiallinen kuormitus voi kuitenkin heikentää vesistön tilaa. Eli ravinnekuormitus on se, mikä rehevöittää vesistöä, humus värjää vettä, kiintoaine tekee sitä vedestä sameaa, aiheuttaa liettymistä. Ja siksi jos aletaan miettiä, että haluttaisiin kunnostaa jokin vesistö, niin pitää aina miettiä, että mitä sillä valuma-alueella on tehty historiallisesti ja mitä siellä tapahtuu nyt. Onko siellä mahdollisesti vaikkapa paljon mökkiasutusta, mistä johtuu mahdollisesti jätevesiä sakokaivoista ylivuotoina. Onko siellä tehty paljon metsätalouden ojituksia? Onko siellä ollut maataloutta tai onko edelleen? Onko jotain muuta, mikä voisi selittää sitä, että mikä aiheuttaa sille vesistölle heikkenevää tilaa? Joskus ne on myös niin kuin luonnollisia tekijöitä, mutta useimmiten siihen jollain tavalla se ihmisen vaikutus liittyy. Ja sen takia sen valuma-alueen kunnolla on niin suuri merkitys. Sitten kun lähdetään puhumaan, että aloitetaan vesistö- tai kosteikkokunnostus, niin mistä kaikki alkaa, niin ensin tietysti täytyy olla idea siitä, että jokin on pielessä tai että on olemassa ajatus siitä, että jokin tilanne voidaan ratkaista parempaan suuntaan. Ja sitten kun siihen tilanteeseen on herätty, niin tarvitaan myös tekijöitä. Yleensä se tarkoittaa jonkinlaista järjestäytynyttä tahoa, eli vaikka kyläyhdistystä, osakaskuntaa, tai joissain tilanteissa on perustettu vesienhoitoyhdistyksiä. Myös metsästysseura voi olla aktiivinen. Tai voidaan perustaa myös kokonaan uusi yhdistys, ehkä juuri tämmöinen vesienhoitoyhdistys siihen sitten yhdistämään ihmisiä. Ja niihin kunnostuksiin sitten, kuten Piakin tuossa totesi, niin tarvitaan sitten aina se suostumus maanomistajilta ja vesistöjen ollessa kyseessä myös vesialueiden omistajilta, että voidaan sitten toimia siellä muokaten sitä tilannetta sitten parempaan suuntaan. Ja lopuksi, vaikka kuinka olisi hyvää tahtoa, niin aina tarvitaan siihen toimintaan myöskin projektille vetäjä, että joku henkilö tai henkilöt, jotka ottavat siinä sellaisen roolin, että tämä on projekti, mitä halutaan edistää, mutta kuten edellä jo tuli ilmi ja kuten tässä koitan sanoa, niin apua on tarjolla, siinä ei jää koskaan yksin, vaan ottaa vaan rohkeasti yhteyttä eri asiantuntijoihin ja selvittelee, että mikä on se itselle paras rahoitus ja suunnitteluapu ja niin kuin toimenpiteet, niin sitten siinä kyllä viisastuu nopeasti, kun juttelee eri ihmisten kanssa. Ja sitä varten myöskin meidän hankkeemme on olemassa, että pyritään yhdistämään kyläläisiä asiantuntijoihin eri virastoista, eri aloilta, että sitten tulee paras tieto siitä. Sitten se ajankierto, mistä puhutaan, niin tämä on yleensä pitkän aikavälin toimintaa, että samalla tavalla vesistökunnostuksessa, kosteikkokunnostuksissa, soiden ennallistamisessa, niin puhutaan semmoisesta niin kuin vuosikymmen tyyppisestä aikavälistä tai vielä pidemmästä ajasta. Ja aluksi tehdään suunnitelma, tehdään esiselvitystöitä, mietitään rahoitusvaihtoehtoja, keskustellaan asiantuntijoiden kanssa, suunnitellaan budjettia. Sitten siirrytään toimenpiteisiin, tehdään aikataulutusta siitä, mietitään mitä pystytään tekemään talkootöillä, mitä tehdään urakoinnilla tai palkkaamalla siihen joku, mitä lupia tarvitaan. Ja sitten lisäksi täytyy tehdä seurantaa, ja sitä seurantaa täytyy tehdä sekä siitä vesistön perustilasta siinä vaiheessa, kun aletaan arvioida, mitä aletaan tekemään, että sitten sen projektin aikana ja sitten sen jälkeen sitten myös, että nähdään, että
miten ne toimenpiteet vaikuttaa. Ja siitä tullaankin sitten arviointiin, missä sitten käydään lävitse, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan, miten ne toimenpiteet on vaikuttanut. Ja sitten sen perusteella päätetään, pitääkö optimoida jotenkin sitä prosessia, tarvitaanko jotain lisätoimenpiteitä ja hienosäädetään tarvittaessa sitä ja sitten jatketaan sitä ylläpitoa ja toistetaan näitä toimenpiteitä ja siksi tämä on myös rakennettu tämmöisen kierron eli syklin muotoon, että se sama prosessi siinä toistuu sen vuosikymmenen aikana sitten varmaan muutamiakin kertoja. Rahoitusmahdollisuuksista, koska aika on rajallinen, niin nostan esiin vaan tämän saman oivallisen sivuston rahatpintaan.fi, missä on listattuna tietoa. Ja tässä oikeastaan mun viestini aiheesta, että jos tiedät Lapista meidän toiminta-alueelta kohteen, missä olisi tarvetta avulle vesistö- tai kosteikkokunnostuksissa, niin olet ihmeessä minuun yhteydessä, niin keskustellaan. Kiitoksia. Ja jos tulee mitään kysyttävää, niin mielellään vastailen, mitä vaan osaan vastata. Joo, kiitos paljon Sisli. Oli ihan mukavaa, että tuli tällainen käytännön tietoisku vielä aiheen perään, että mistä voi apua saada. Teidän alueella tietenkin. Osaatko sanoa, onko tämmöisiä vastaavia